unohdin, että laitoin striimin päälle tässä, että taas klassisesti kävin VCS pyörähtämässä vielä ennen kuin tässä pelailuja aloitteleen. En tiedä vaan, pitäisikö tämä jo ottaa jonain huolestuttavana merkkinä, että näinkin lyhyessä ajassa 2 minuuttia ollut setit päällä, niin ei ole unohtaa tämmöisenkin yksityiskohdan, mutta ei se ole niin nuuka. Ainakaan itselle. Vahinko ei päässyt tapahtumaan. Toki katsotaan, kuinka tämä lähtee tästä kääntiin. Setit ne yleensä, että nopeuden osalta niin ei pitäisi olla ongelma, että striimikö päällä pysyisi näin. Oliko mulla muita murheita tässä niin kuin striimin kannalta? No sähköstäkään ei tarvitse murehtia, kun mä viimeksi tosiaan, kun tätä pelailin tässä menemään tätä Hell Knightia nyt, jota ajattelin siis kohta jatkaa tästä hieman, niin otin vaan puheeksi sen, että kun mulla ei toi... Tai tuo mun aikaisempi sähkösopimus loppui tuossa niin kuin viikko sitten, että perjantaina silloin, kun pelailin, oli viimeinen päivä alle 5 sentin sähköhinnolla kilowattitunti sydämet ja näin, ja sen vuodosta sitten, tai sen puolesta sitten ottanut vähän tarkkailun tätä hintoa enemmänkin tässä. Että olihan siinä alkuun aika huikeat hintoja heti ne ekat pari päivää, että pahimmillaan 70 senttiä oli piikki, mutta että keskimääräisesti niin just siinä jossain niin kuin 50, mikä on kanssa aika vitusti. Mutta se laantui aika lailla tuossa keskiviikkona, että se yhtäkkiä laskikin johonkin, niin kuin, että iltapäivästä oli jotain 5 senttiä se hinta. Ja nyt se on ollut monta päivää, varmaan torstaista lähtien, ja huomenakin vielä kun katsoin noita hinnastoja, niin alle 2 senttiä. Maksimissaan 2,5 senttiä, että mulla on ikinä vittu näin halpaa sähköä kyllä ollut, että nyt on vähän tämmöinen outo poikkeuksellinen hetki, että kun tuolla on vähän ympäri Suomea noita myrskyjä, niin se sitten tekee sen, että sähkön tuotanto on vähän liikaakin sitten, niin ne myös tästä vähän halvemmalla. Niin periaatteessa mulla on tässä ollut aika montakin päivää jo silleen sauma, että olisi voinut vähän jatkaa pelailuja ihan, ettei ainakaan tarvitse laitteita pitää kiinni ja näin, mutta se klassinen laiskistuminenkin tietyllä tapaa iski, että ei jaksankaan niinku pelailuihin keskittyä, että tekisi taas muita juttuja tuossa. Niin otanpa kuitenkin nyt itteni hieman sarvista niin sanotusti kiinni ja otan ja ihan jatkan tätä pelailuakin tässä, että tämä joskus etenee. Ehkä mä ajattelin, että se paras vaihtoehto on niin siinäkään kannalla tämä peli ollut, että niin jos olisi ollut joku vähän houkuttelevampi peli nyt tässä, niin olisi saattanut ollakin, että olisin striimannut tuossa nyt muinakin päivinä. Että ei mulla oikeastaan kuin eilen oli vähän menoa vaan tuossa, mutta että tämmöistä ja perjantaina ihan hyvin olisi kyllä voinut olla, että käyttää senkin tällä johonkin striimailu, mutta ei jaksanut. Huomennakin mulla on iltavuoro, tässä on vähän siinä ja siinä, että viittiikö striimata, mutta otetaan nyt ilo irti ensin tästä päivästä näin sunnuntai ratoksi, niin mennään vähän juoksentelemaan pakoon. Niin sanotusti. Ottaa tähän alkuun taas resetoi toi kuva ja ehkä tää noin vähän tässä on noin, päästään tähän. Sitten hetkinen. Ei kun on siinä vielä viivettä, sen halusin katsoa tosta nopeasti noin. Ja activate. Kävi niin sukkela, että kuvanvaihto sitten asetta tässä ehtinyt sitä virasi tekstikä tulla esille, että mä tossa välissä deactivatasin tuon mun capturen kartin ja laitoin sen takas päälle, niin se näytti lähes luonnolliselta jopa. Että ei silleen pahaa, kun mulla muuten on kohdillaan volumit niitten kuulokkissa. Mutta tätä me ei tarvitse katsoa uudestaan, katsottiin jo se viime kerralla, mutta että palaillaan ihan pelienkin pariin. Plus tässä näkee yllättävän monta kutskeneen heti tähän alkuun. Näin. Hieman kornit äänet, en muistanutkaan, että tommosen yrähyksen se päästää tuossa alkuun. Ei ihan verran. Vertoa sille, että jos pelaisi jotain Resident Evilia. Siitä lähti sitten, oi vittu, kun muistaisikin vielä, että mikä näistä nyt oli kanssa, mitä mä oon viimeksi pelannut. Se on jompikumpi näistä, joo. Eikö hetkinen? Ei, kyllä se on tää Research. Tää oli nyt se, missä me oltiin haahuilemassa viimeksi. Onko tää Resident Evil se ensimmäinen alue? Siellä kerrosta alempana. Tää on se, missä on niitä käytäviä ihan vittuna. Do you want to load file number one? Katotaan. Jos se aloittaa nyt siitä huoneesta, niin kyllä se sitten on oikein. Koska ainoa mitä mä tein sen jälkeen, kun mä striimasin ihan vaan testiksi. Mä voin näyttää tästä nopsaa, kun se tekee tässä joka kerta aina kun tähän huoneeseen tulee. Huomasin sen silloin viime kerralla vaan, että se monsu aina spawnaa selän taakse heti hetken päästä tähän. Just näin. Et kun me ollaan tässä. Eikö tääkin väärä nappi? She said if we were in trouble to see Rise, right? Tyttö hiljaa. Näin, 3 piti panna. Elikkä kun me ollaan nyt tuolla ihan oikeassa ylälajassa, niin tos kun näkyy toi aivan pikkunen sydämi tos vähän matkan päässä, että se veisi johonkin tuonne ylöspäin, niin sen kävi viimeksi tsekkaa. Se on umpiku ja siellä ei ole muuta kuin tuuletin. Ei pitää ovea ainakaan tarvitse nyt venailla sen suhteen, että sinne pääsis menemään tai mitään, mutta Katsotaan, se tekee varmasti nyt sen, että kun mä tästä lähden juokseen.
Ja sieltä kuuluu aina tuo ääni. Itse mähän voin vaikka vilkaista tuossa, siinä se tuuletti on. Ei me sillä tehdä mitään. Mut joo, se aina tulee tuo monsukin tuossa aina heti perään sitten, kun tästä lähtee ekat askeleet ottamaan, niin saisi vähän niinku odottaa tota, mutta kun täällä on nyt lähinnä tää yksi alue, mitä mä en oo tutkinut. Tämä seutu. Vilkuille, että eihän se nyt tosta tuu. Se nyt on meitä vähän härnännyt sille, että se on ollut täällä nyt pyörimässä vittumaisesti sille, että ei oo päässyt rauhassa tutkiin tätä aluetta yhtään. Tota, että jos mä tänne tuun näin niinku suoraan, nyt se onneksi vaihtui sen kuvakulman näin. Ja täällä se on tullut kerran vastaan sillä, että kun tänne päin oltiin menossa. Just näin. Miksi vittu se on koko ajan tossa? Helvetin järjestävä. Olo kuin vanhan koulukunnan Dungeon Crawlers. Oiskippa joo, mutta hei, Vaasarilla iltaa. En mä kyllä tiedä, onko tää kauhean Dungeon Crawleri millään muotoa. Jotes näyttää vähän vitun pahalta. Se on jossain tässä lähellä. Tuolla alhaalla. Näköjään. Mä oikein tykkäs siitä, että sä juoksintelet hetkin, onko siinä heti ne? Eikä oo. Alright. Jos mä maalan tän tästä tälle vitun nopeasti. Oh god. Mulla on mitään hajot, mistähän tuon tuossa kiertää. Se saattaa olla, että se nousee nää portaat tästä. Tää alue on nyt maalattu, niin mun ei tarvitse sitä miettiä, mitä täällä on. Niin mä voin ottaa ja palata takas. Ei näe ketään. Mä säästellä juoksua. Ei näe ketään. Tää on nyt vähän tämmönen täysin vieras alue ja täällä pitäisi olla siis jotain huoneita vissiin, mihin ihan vallan edetäkin. Tai tää tulee vaan portaat alas. Sure, I guess. Miks mä vaan se ala en mä näe, kiitän. Tääkin oli lähinnä tämmönen pitkä käytävä näköjään, vaan mä jotenkin vähän ootin, että tää ois pienetkin ehkä johonkin järkevämpään paikkaan. Pikkasen muuten johdatteleekin nyt täällä, minne sattuu, katotaas. Täältä on vähän persen lähteä vaan pakenemaan sitten, jos se nyt tuleekin tuolla eessä jossain vastaan. Aina vaan pitkää suoraan, se saattaa saada jopa kiinnikin siinä sitten. Ja nyt kun itse asiassa mietin tätä, että mihin me ollaan menossa, niin tota noin. Toivottavasti taas lähestytään, kato tota paikkata, missä se monsu on tullut vastaankin aikaisemmin. No nyt mä oon taas tulossa nyt sinne ylös, missä me ollaan aikaisemmin siihen törmättykin. Vielä missä? Hetkinen. Wait, onks mennyt maalannut jotain koko paikka? Eiku ei, tossa menee yks käytävä. Mietinkin, että miksi mulla oli joku missiokin tässä, että just nimenomaan tänne suuntaan tulla, niin tämähän se oli. Oh. Onko se auki? No se oli auki. Thank God. Enemmän se on tämä perspektiivi, plus tuo kartta tässä kohtaa odottaa tai RPG-tappelut. Joo, ei ole. Tää on vähän tämmönen omanlaatuisensa tapaus. Mä tykkään muuten myös siitä, että ajoitus oli taas niin helvetin hyvä tälle, että naapuri taas. Mä en tiedä, miksi sillä on tuommoinen ihme tapa, niin kun mä oletan, että se niin kun imuroi siellä, mutta kun se niin kun rinksuttaa noita lattiarajoja pitkin oikein menemään jollakin vempeleen, niin se kuulostaa niin kun sekin jo melkein ottaa poraamiselta. Saattaa kuulua taustat läpi, ehkä ei, mutta
mikä maailman kovin ääni on, mutta semmoinen, että se iten kuulee ja sitten se vähän häiritsee tässä kuitenkin. Pahoittelut siitä, mutta lap number 2 löydettiin tämmönen. Voice from behind. Hey there. Se on se keltainen tyyppi tämä justi. Looks like you haven't found him either, eh? He hasn't been in any of the places. I've checked so far, just got to keep looking, I guess. Puhelinkin vielä ääntelee tuossa lisäksi. Ehkä mä voisin sen muuten muteelle laittaa tässä. Kaiken varalta. Otas kun mä muistelevat, että kuis mä sen teen. Tää on uusi puhelin itsellä OnePlussaan. Siirryin tuosta Sony Xperiasta, niin mulla on vähän tämmöistä totuttelemista kanssa tämän kanssa, että kun ei aina kaikkea musta ulkoa, että mistä saatiin mitäkin välintöi tehtyä. Noin. Aina vaikka se ei tossa nyt huutele ihan jatkuvasti, niin pystin mutella. Just to cut, I checked so far. Joo, ei hyvä, kun mä ala lukee ihan mistä sattuu. He hasn't been in any of the places I've checked so far. Just got to keep looking, I guess. Niin näillä oli joku tyyppi hukassa tosiaan, mutta että kun mä oon pyörinyt tässä jonkun verta kyllä ees taas. Nyt mä vaan kahden hyvin kyllä muistan, että mitähän kaikkea mun pitäisi tehdä tässä. Jesus fucking Christ, tota saatanan ääntä tuot saatanan naapurista, niin kuin voitko lopettaa. There's nothing inside. No se oli helvetin tärkeetä. There's a complicated mess of pipes and ducts going all over the place. Mulla on jotain... I can't be just here. Tää oikein vaan näytä siltä, että mulla hirveästi jos mitään mitä käyttää näihin. Can't be just here. Avaimia vaan. Just here. Ja keskeisimmät läpi tässä vielä. Pitäisikö mun laittaa tonne jotakin? Mä tälle töräyttää. Can't be just here. Eikä tääkin esine on sit ilmeisesti semmonen, että sille löytyy sit se joku tietty paikka, missä sitä voi käyttää. Ellei taas sit semmonen, että pystyn käyttää sitä tossa roomatessakin, paitsi antaako se avata sitä inventoria tommossa paikossa, en tiedä. Jos testaa sitäkin. Nyt menee hetki siinäkin, että mä koitan taas muistella vähän, että mitä mun piti tehdä perhana. En ois kyllä mäkin voinut tarkistaa jostain aiemmasta vodista, mitä mulla oli meneillään tässä lopussa. Vähän semmonen tunne, että mulla oli joku selkeä missiokin tässä, mutta nyt ei kyllä tunnu yhtään selkeältä. Tääkin huone oli yllättävän tämmönen pienoinen letdown, ettei täällä ollutkaan oikein mitään. Voimme poistua. Onko sulla ideoita? You see something? Ei. No tossa. Tossa vastapuolella me käytiin viimeksi, niin oliko se nyt se, missä sitten oli se uskene. Nähtiin se yksi asetyyppi. Mä sulatin ton jään tosta vasemmalta puolen tota aluetta, niin siellä tota... Pääsin kyllä käymään tuolla pikkukäytävällä tossa vasemmalla, mutta että kun siinä oli toinen ovi lukossa ja tuolla alhaalla me käytiin, mä muistan vaan, että sainko mä sieltä nyt jotain, mutta... Otas mä katon, mutta jos mä pana... Niin eihän mä täällä katois voi käyttää sitä inventoria, niin se on tää paikka sitten, missä me sitä hyödynnettäis tota flutejakaan. Eli se on vähän mysteeri, mihin se menee. No, mä kuitenkin käyn täällä pyörähtämässä eka. Sitten tänne oikealle. Sieltä olikin jo pääty. Hetki oli sen, miksi et sinä liiku? Tämäkin alue vaan lähinnä ahistaa slash vituuttaa sillä, että jos mä tuun tänne jossain kohtaa, se vihulainen onkin tässä helvetin lähellä, niin sitä ei kyllä paljon paeta ainakaan tältä käytävältä. Jos mä kävin täällä, mä katsoin, mitä täällä oli. Lap number one. Kaperi-iltaa. Aikamoinen kuumotuspeli. Tää on vähän... Niinku idea on ihan jees. Tää toteutus on pikkasen köykäinen, mutta että... Mä en osaa oikein sanoa, että mikä tän arvosana on. Mulla on niinku semmonen 6/10 pyörii tällä hetkellä mielessä, mutta kun sekin, että mä sanoisin, että... Mitä helvettiä tää sanois nyt? Se, että sen ränkkää keskivertoon paremmaksi tuntuu silti jotenkin pikkasen väärältä, niin mä oon ihan itekin vähän tälleen, että mitähän tästä nyt pitäis ajatella.
What the heck's this? What's it doing here? Ei täällä ainakaan nyt on enempää. Olisiko tää sitten, jos käyttäis sitä flutea, missä se on? Can't be used here either. Perhana. Eihän tämä mene mihinkään. Otatko green cardi? Ai okei. Okay. Green cardista tulee lähinnä mieleen, että kun se on se amerikkalaista ja se joku, että maahanmuuttajilla on se lupa oleskelu, niin niillä on se green cardi, niin täältä löytyy semmonen kans tästä pelistä. Ei halua edes meidän feikkipassia. Livestock area pass. Ai niin, niin, no me päästään kyllä takaisin sinne tällä fake passilla just sinne aikaisemmalle alueelle. Siellä oli kyllä se yksi tyyppi, jota se yksi halusi. Ja sitten persistä, oliko se tää livestock area oli. Niin, sehän kyllä olisi yksi asia, mitä voisi tehdä, että sehän voi olla, että ei tää ole vielä semmonen, mikä tota noin... Tarttisesti tehdä täällä nyt erityisemmin mitään, kun nyt tää koko alue on kyllä tutkittu, että se on sen tän takana. Tästä kun ei Amerikassa julkaistu, niin tästä oikein ole kunnon kriitikko arvossana, ehkä korkeintaan joku pleikkarilehti saattanut arvon. Kyllä mä muistan, että tästä on se UK PlayStation Magazine, niin kyllä arvostelu joskus tehnyt, mutta mulla ei ole mitään muistikuva, että mitä hän olisi antanut pisteeksi sitten. Kun mä oon aika varma, että mä oon tän nimen nähnyt justiinsa joskus semmosesta, josta UK PlayStationin lyhen sivuilta on mainittu, että se on silleen kyllä tullut tutuksi, mutta sitten kun Huutonetissä vaan tullut vastaan, niin sieltä tää on tullut ostettua silloin aikanaan, mutta että ei silleen oo tietoa hirveästi, että minkälainen peli olisi kyseessä. Super weird, if anything else. Nyt, että uskallanko mä lähteä tänne. Täällä se on tullut kerran mulla vastaan se monsu. Just silleen, että kun, tää mutka oli tässä silleen ihan jäänpeitossa, niin se oli just silleen hyvä, että näen, että aha, se on tullut eessäpä, että käännypä takas, niin en vittu lähtee enää. Huisu siihen malliin se hahmo kyllä. Sitten kun tää on vähän ärsyttävää kans, ymmärrät, että se on pelimekaaninen juttu ja näin, mutta että tota... Sä haluaisit melkeinpä juosta koko ajan, mutta kun sit se stamina loppuu sulta kesken herkästi, niin ei sitä kehtaa koko aikaa pitää tää X pois. Kun sit kun se tulee se vihollinen vastaan, niin sun pitää vähän niinku olla siinä valmiudessa, että sitten haaskata sitä. Niin tällä, että jos mä nyt juoksentelen täällä menemään, kun mua ei jahtaa kukaan, sit se spawnaa just silleen, kun mulla on staminat suht paskana, niin se voi olla, että sitä ei paljon paeta enää siinä kohtaa. Ja mä oikein tiedä, mikä tässä on silleen fiksuinta, että tehdäkö just tämmösiä pikkuspurtteina silloin tällöin näin, niin kuin nyt teenkin tässä. Pitäisikö vaan pokkana näin kävellä koko ajan, mikä on ihan helvetin hidasta sitten taas puolestaan, että ei kauhean hauskaa silleen. No, se ei tullut nyt ollenkaan vastaan tässä, jännä. Eikä kohta täällä olla semmonen massiivinen valittaminen. Onko ne ollut kenties retkustirimeä kattomassa vai mitä? Pyrin kyllä olemaan aina vähän semmonen, että en liikaa nyt ainakaan nillitä, kun... Oppu viimeeni niin aika vähän mun mielestä niin tälleen pleikkari ykkösellekään, niin mitä oikeasti umpisurkeita pelejä on, tai se niin keskiverto on huonompia. Ainakaan omasta mielestäni. Ootas, mä mietin tätä feikkikardi. Mä oon kuitenkin mutka täällä vielä. Mä kan katsoa, että olisiko siellä jotain mahdollista mun tehdä siellä, missä se yksi istuskelee sen arkun päällä, se thief, jota nää yhdet oli vailla. Do you want to save? No vaikka. Tässä nyt oikein mitään tapahtunut, mutta ainakin meillä on kartta nyt valmis näistä alueista, missä ollaan päästy käymään, niin ei tarvitse sitä miettiä. No ehkä vähän. Joo, kun toi... Ootas, kun mä mietin. Siinä oli Dino Crisis nyt sentään semmonen peli, mistä sekin dikkaili, ja mun mielestä oli niinku apat samalla linjalla niinku arvosanakin suhteen, mitä mä mietin niistä peleistä, mutta että kun siinä oli se Alien-trilogi, mä oon vähän eri mieltä siitä, että ei se nyt niin huono, mitä se siitä sanoo, toi Armored Corekaan, toki mä en oo sitä koko versiota pelannut, ja toi hyppykohta, mitä se just sinä äsken veteli menemään, niin lähinnä herätti itsellekin vaan ajatukset, että munkin tekisi mieli kokeilla, että onko se oikeasti niin ärsyttävä pelata,
Ei se kyllä hauskalta näyttänyt siltikään, että silleen, mutta en usko, että mikään 2/10 peli on kuitenkaan, niin mitä se nyt miettii sillä arvosanaa. Kyllä se nyt ainakin sen keskiverto on parempi, että mä ehkä lonkalta heittäisin jonkun 8/10, 7/10. Mutta pitäisi varmaan pelata se itse läpi jossain kohtaa ja katsoa, että onko se nyt niin paha. Sitten se oli joku peli, minkä se kans pelasi, josta mä olin vähän kans silleen, niin, kuin, niin on Overboard, joo, tai no en mä tiedä, se antoi sille vissiin 5/10, ehkä 6/10, 7/10, se olisi munkin arvosana sille kuitenkin. Että... Mutta nämä on vähän tämmösiä. Crypt Killer, paskapeli, pleikka. Oliko se tota, valopyssypeli? Onks mä ihan väärässä, jos mä väittäisin sitä sellaiseksi? Sama nimi kuin jollain Konami Arcade-pelillä, ja siinäkin just Euroopassa vaan kyseinen nimi. Ja oli jo Crypt Killer, joo. Ne voi olla, että ne on kauhean häävejä, ainakaan ne jotkut... Onkohan jopa Konamin porttauksia isolta osin näitä, mitä nyt näitä on, Area 51 tai 52 ja sen sellaisia, niin ne voi olla, että ne ei ole kauhean häävisti porttautu sille, että ei ehkä perusohjaimella pelaa niin häävisti, niin silleen ihmettelen. Mulla vaan pitkään kummitteli mielessä, mä muistan vaan, että semmosesta tappelopelistä kuin Killing Zoneista, niin ei ole tyyliin kukaan ikinä tykännyt Leikka ykkösellä. Harmi, kun sitä ei oikein saa mistään, mutta tekisi mieli ihan vaan testata just sen takia, että kun haluaisin vähän nähdä, että kui huono sekin. Ootas kun nyt pitää miettiä, että missä helvetissä se oli se meidän viiv. Mutta eihän mun pidä mennä tonne aivan takaisin nyt tonne, mistä niin tyyliin toi eka ovi. Eikä se siinä. No, mä testaan ekaan noin kaksi muuta tosta matkalta, mutta... Kahatella. Se täällä. No ei ainakaan täällä. Cannot be opened. Naasit niitä hetkiä kanssa minun mokuumatta, että jos se nyt spawnaisi niin johonkin tähän tää vihollinen, mä en tiedä, onko se edes mahdollista, ei kai. Jos se spawnaisi, niin voi vittu, miten hauskaa tätäkin jos sitten koittaa pelata. Niin joku tää on vielä tää käytävä, missä se yhden kerran teki se vihollinen sen kivan tempo, että se tota... spawnasi suht eteen, eikä kuulunut mitään ääniä, että sitten siinä kohtaa kun äänet kuuluu, niin mä olisin varmaan kuollut, jos mulla ei olisi ollut tätä mun partneri mukana. Eikö joo, tänne mä halusin, kun tätä näytty yhden topailla. Number one collector in the mess. Feel free to come back anytime you want to see my collection. Mä täällä töräyttä kuule tolla torvella. Can't be just here, okay. Don't touch that. That box there has a differential switchboard inside. I went to a lot of trouble to get that. It's the latest addition to my collection. It was a pain in the butt to sneak into Tetsuo's and get that without him. Not his. Anyway, you've got no business touching that. Leave it alone. Look at something else. Mä en tiedä, että kuulusko mun edes koittaa käyttää tähän mitään esineitä. Vai pitäisikö niitä koittaa ehkä kuitenkin ryyssiin käyttää, kun se nyt tossa istuskelee. Se on ihminen, joka voi ottaa vastaan asioita, mutta... Eihän mä nyt nää esineet nopeasti. No itse asiassa ne olikin siinä kaikki. Mä tyrätän kuule torvellakin vastaavilla. Ja sä et halunnut torveet. Lethal Enforcers IP-sykkysillä aika rikkinäinen. Joo. Voin kuvitella. Jännä, että siitäkin kyllä porttaus löytyy ees tälle. Että se on kuitenkin, mä mielessä ehkä enemmän, että se, jos se jollekin nyt olisi, niin enemmän sitä SNES-eroa, että pikkasen aikaisempaa kamaa, mutta... Kyllähän on toisaalta aika paljon näitä 3DO-pelejäkin otti ja tuuttas ulos leikkarille, kun se huomatti vaan, että se alustana ehkä ei niin hyvä ja menestyksekäs ollut. Leluja ja kelloja. On mulla tämmönen lelu. Lukko kuule. Right. Alko kyrsimään, ei vaan. Toinen ajatus, mitä nyt mietin, niin jos mä menen ton torven kanssa tonne Livestock-alueelle katsoa, että siellä olisi tota noin jotain, mihin käyttää sitä.
tuotella 6/10 pleikkarille. No, onkohan se sitten tosta mullekin jäänyt joku ajatus sitten, että tämä niin 6/10-tierin peli on. Kyllä mä niin kuin, tosiaan tätä ideaa voin arvostaa, kyllä tässä sinänsä olisi ihan jännä. Jos tämä olisi vaan paremmin toteutettu, niin kyllä tämä voisi olla ihan hyväkin peli. Tämä on vähän tämmönen monella tapaa tietysti niin tylsä. Ainakin se sentään toimii. No musat on aivan perseistä, sen mä sanon, grafiikatkin on nyt vähän tällaiset jännät, että en tiedä onko nyt niin kauhean tyytyväinen, mutta olisi ne huonommatkin voin olla ja näin. Ehkä se, ja sitten kun tää tarinakin on vähän tällä, että kyllä mä tykkään niinku ajatuksesta, että joku kultti, jolla on sitten tommonen tapa vähän kerätä porukkaa maalle. Mä en tiedä, miksi mä nyt tästä tallennan ihan sama. Se, että ne on luonut tommosen hirviön sitten, joka jahtaa sitten kans menemät niitä sitä tavallaan koittavat ruokkia sitten näillä kadonneilla ihmisillä tai mitä ikinä, niin kyllä siinä niinku konsepti on joko ok, mutta sitten tää ingressi pilaa aika helvetisti kans sitten tähän, että kun tää vähän dialoginkin osalta kuulostaa vähän rikkinäisiin paikoin. Onkala ehkä sillä ottaa mittakaan tosissaan, niin me ollaan nyt tuolla. No kun se tässä tekee vissiin sen samaan. Mä lähdetään juokseen. Oh, you didn't, okei. Okay. Eikö niin, no sehän viimeksi tosiaan tuli meillä niinku... Taas mä nyt vähän vihtaan tätä juoksemisen kanssa, koska se tuli meillä viimeksi vastaan niinku jossain tässä kohdilla. Kun mä käännyn tonne oikealle tästä, niin... Sitten sitä pitää vähän lähteä pakenemaan. Ehkä. Tämä on vähän tämmönen peli kanssa, että jos nyt kävisi se ikävä juttu, että se meidän partneri, tää tytyy tässä, kuolis. Jotenkin tuntuu paljon vaikeammalta pelata tätä peliä, vaan kun tuo kartta on kuitenkin aika avuksi, kun se sinne näyttää kuitenkin sen vihollisen locationin, niin... Silleen ehkä mieluisempaa katsoa sitä kautta, että missä se haahulee, kun koittaa äänien perusteella tai piirustaa tota kuvaa, että koska sen siellä näkyisi jossain eessäpäin. I don't know. Miyake is supposed to be a big coward, so I bet if you blow that flute, it'll scare the heck out of him and he'd come running out from wherever he's hiding. Yeah, mutta kun mä voin käyttää sitä esinettä ihan missä vaan, että tää nyt on vähän silleen huono, kun ympyrässä pitäisi aveta inventori, mutta ei se sitä tässä tee. Mä mennään vaikka tän... No kato, nyt se on siellä se vihollinen taas, just tällä. Että tässä on varmaan tietyt hotspotit, kun kulkee aina samalla lailla niistä ohitteen, niin sit se aina tulee siihen ja spawnauttaa sen kyllä, mutta... En tiedä vaan sitä logiikkaa ihan joka kerta. Ohvis. There's old rags and straw laying around everywhere. Onks mä täällä puhaltaa sitä torve? Can't be just... Niin. Ajatus oli oikein hyvä, että antoi vähän niinku vahvistuksen toi Naomi nyt sen äsken, mutta että kun tietäis vielä, että missä helvetissä toi pitäisi käyttää sitten. Ja nyt se on kadonnut täältä taas. Löyt sinä eri epeeli kyllä. Osa se tiedä kokeilla, että jos mä käyn nyt jokaisen näistä mestoista lävittää. Manger. Fuck, väärä nappi. Takaisin sinne sisälle. Et jos mä koitan näissä nyt jokaisessa käyttöä, ei halua tonnekaan sitä. Pikkasen aikaa nyt menee tässä sitten, mä käyn noin huoneet läpi vaan. Et nyt jos joku teistä haluaisi kuunnella vähän huilusoittelu, niin olisi ihan siistiä. Eikö se antanut sitä tekstiä mulle, niin kuin, että there's nothing to investigate tai vastaavassa vaalivantalle pein? Se johtuu varmaan siitä, että kun siellä on jossain kohtaa oli vissi joku tilanne, että piti ihan käydäkin siellä, niin... Siihen ei vaan pitää korvaavaa dialogia laittaa tilalle. Että olisiko toi jopa ollut se huone, mistä mä ton sain ton fluteen nyt, kun mietin. Ei, se on itse tää... Believer. Mut sä kuulun. Can't be used here. Have you blown the sighing flute yet? How was it? Ei mä tiedä, missä mun pitää pyhältää sitä säätänä. Voisin mä kokeilla, että voinko mä... Hey, why don't you try blowing that flute? Ooh.
Wow, what a weird sound. No vittu tollenko se piti käyttää. But you know what, I think I could grow to like it. No. The hell did that do? Okei, jos se tolleen käytetään. Ehkä mä puhun tolle Naomille sitten. Sitten mun veikkaus on se, että se pitää käydä tässä pikkumestas töräyttää. Eikö nyt sama? Miyake is supposed to be a big coward, so I bet if you blow that flute, it'll scare the heck out of him. Joo. I'm sorry, my head hurts. Please don't talk to me right now. Ei ku, anna se prompti mulle. If we're in trouble to see rice. She said if we were in trouble to see rice, right? Joo, right. Mä en ymmärtänyt tätä lausetta ollenkaan. Come on now. No mitään järkeä nyt, että tämmönenkin tempaus piti tehdä. Aha, nytten taas käännyin ympärini. Hey, why don't you try blowing that flute? Whoa, what a weird sound. No totta... Mitä vittua? Jos toi on niinku se, miten toi pitää koittaa käyttää, siis mun pitää jutella tolle mun eläjälle niin monta kertaa, että se vaan päättää jossain kohtaa, että on nyt puhallella. Mutta... Missä vitus? Kun toi oli jotenkin niin sen oloinen paikka toi, missä mä nyt äsken olin, että jos jossain se pitäisi käyttää, niin siellä, mutta ei näköjään. Mä... Onkin se saman tien sitten vähän out of ideas, että mitähän tää sit haluaisi tehdä. Jos se nyt edes jossain täällä on se paikka. Ylipäites. Mä tänne umpikuja. Tää on oikein niinku mama huono idea. Ootte täällä piilossa. Why did this have to happen to me? Ai nyt sä laitat sen taas. Joo, big coward, kyllä. Did you see something? En. Why did this have to happen? Did you see something? Hehehe. What? Oh, nothing. Don't worry about it. Fuck you! Hehehe. She said. Miyake is supposed to be a big coward. Tässä välissä tehdään tällä situ monsu-oppia meidän kimpussa. Joo. Why don't you try blowing that flute? Whoa, what a weird sound. Ja tää sit, niinku, mä aloin kysyä lasta sitä, että onks tääkään tapa edes käyttää tota esiin, että se vaan muuten vaan perseilee ton kanssa tossa tolle antaa tommosen vaihtoja. Pitäisikö mun kuitenkin sitten ottaa ja käydä noin loputkin huoneet läpi, että jos siellä pystyt käyttämään johonkin kohteeseen se. Niin kuin normaalistikin noita esineitä. Vai pitäisikö mun käydä nyt sillä pen huoneessa, kun tein ton puhalluksen? Ah, mä painan koko ajan väärin nappeja. Ärsyttävää, kun siis tulee pian tilanne, että menee vahingossa tänne käytävälle huonolla hetkellä tai jotain. Can't be just here. Tää oli vaan tälle, että älä säikuttele, kun se monsu on tuolla. Okei, niin sitä hirviötä. Alright, no ehkä täällä ei ole ton kummempaa. Ei näy ketään. Täällä se on kyllä tullut kans joskus vastaan jo. Mörssäri. Jäin jumiin. Ben. Amias gone now. Joo, tuolla se oli, mutta... En kyllä halunnut, että nyt puhallettaisiin siihen, mutta samapa tuo.
Mä ootan, että se vihollinenkin spawnaa ton takia vielä jossain kohtaa. Olisin vaan tarkistaa sen tyypin nimen taas, että ketä me nyt oltiin siis etsimässä. Ehdin jo vähän niin kuin unohtaa sen tässä. Mitäs vittua tuolla alhaalla oli? Eikö niin sellaisen terminaali, vaan pystyttiin katsoa, että missä on mitäkin. Okei, Ben on edelleen tyhjä täällä. Eli ei siellä ole mitään. Okei. Aset on vähän jäykkiä, mutta ihan niin jäykkiä. Hauskasti yksi media antanut tälle A-, joka on vähän... Ai, se vittu tällä Hell Knightilla. Ei myöskään kyllä auta Tempelin haussa tämä japanilaisen nimikään Dark Messiah, joka voi mennä... Joka voi mennä sen Might & Magic-pelin kanssa sekaisin. Joo. Mulle tulee ihan vaan se Messiah mielen kanssa joku PC-peli, mikä piti kans joskus tulla pleikkari ykkösellä, mutta en sitä portannut sit koskaan. Niin... Kottuu siihenkin vielä. No, mihin persäisestä tässä lähtisi sitten ihmettelemään ton torvenkaan? Mennään tuonne aivan ylälaitaan. Taas on tää, että kun juosta kovako ei. Oli joku tyyppi, mutta että silleen, että on hirveästi kyllä asiaa myöskään ollut. Can't be used here. Tetsuo. No, kerropa uudestaan. If you need something fixed, you should ask him to take a look at it. He's usually in the factory somewhere. You should look for him there. Ottanut vielä päästä mihinkään factory, niin se on vähän ongelma tässä. Käydäänpä nää nyt läpäällä. Tässä ei kyllä hirveästi mun mielestä semmosia pusleja kyllä nyt vielä ollut, tai tämmösiä esine kokeiluasioita, että just tälleen pitäisi hirveästi ränklätä, että meneekö tää tähän? Ei. Meneekö tää tähän? Ei. Teen tämän ehkä enemmän tälleen vähän niinku varuuta kaiken kanssa, mutta että aika silleen straightforward se oli vielä ainakin viime kerralla, kun tätä pelastut menemään, niin osas kyllä päätellä, että mitäköhän pitäisi tehdä, mutta perhana, nyt on kyllä vähän tämmönen. Hieman nihkeää. Nyt ei kyllä sinänsä väliä kyllä, että mihinkä tässä menisi, mutta... Jos mä menen tuonne aivan alas kuitenkin. Juttelen sille yhdelle boardi päälle. Kokeilla tämmöstä takoa, että jos mä juoksen tällä rämpytellä, että mä en vielä pohoissa tätä, niin se on koko ajan sille... Tälle. Jos silleen stamina lopu pian kesken. Tuntuu vaan sekin vähän... Tuntuu hyvältä. Kiitos. Mä kesää kättä enemmän noita... Saatana Windowsin pop-up ääni. Hetkiä, miksi tää lataa näin pitkään? How's the search coming? I'm working on the factory area myself. Nothing yet. You let me know if you find anything in the research area, okay? No kun toki antaa sitten implikoida sitä, että pitäisi niinku siellä enemmän taas tutkia asioita, mutta että... Onks se nyt oikea paikka? Kai mä menen takas sinne, jotenkin vähän semmonen olo. Mitäs? Pääsisin kyllä mä ihan vaan, jos mä menen tästä ton... Tää pitkin. Kato missä se on. Se on vähän niinku piiloilee tuolla niinku nurkan takana. Hää, mä tuun sun eteen. No, no you don't. Katsotaan kattoo vaan, että... Jaa, se vaan niinku jäi sinne. Ilmeisesti.
No, ainakaan mulla ei tunnu olevan kiirettänyt, että pakko juosta ihan helvetisti. Well, that was a first time. Haluaisin testata, että mikä nappi se olikaan, millä katsotaan vielä taaksepäin. Tossahan se oli. Ja seinäkin. No, on tässä silleen vähän jänkyä tässäkin pelissä, että jos tosiaan koita vähän niinku tosta oikaista tolleen kulmasta, niin se herkästi kyllä takertuu sit siihen, että toivottavasti se ei tuu nyt ole ongelma. Ei ainakaan vielä ollut. Kuitenkin kokeilla mennä tuolta täältä päin. Mä mietin, että jos mä lähestyn vaan tuota vasenta laitaa, niin se voi olla, että se vaspa onottaa sen vihollisen sinnekin vaan uudestaan sitten. Se voi myös olla, että se tulee tässä kohta vastaan, kun tää on nyt aika lähellä sitä kohtaa, mistä me äsken mentiin. Ja koskaan tietysti se spawnattaa nyt just näin, niin kuin vittu nyt sunkaan. Saatana! Saatan nyt kun mä menen tänne, niin se tulee tuollakin eessä vastaan, niin on silleen, että mistä sä nyt haluat peliä, että mä vittu poistun täältä, saatana, kun se on koko ajan jossakin täällä tiellä. Mä tykkään siitä, että se niinku kämppii tuollessa omissa nurkissa, sä nyt että odottaa, että mä tulisin, niin se pääsis yllättää, mutta onneksi meillä on Naomi mukana, sinä. My best friend. Katsotaan, jos mä nyt menen tähän. Tässähän se on yleensä spaanannut kyllä tuohon eteenpäin kyllä, tosin toiseen suuntaan on tullut kyllä kulettua. Ja nyt ei tule tähän risteykseen ainakaan, okei. Okay. That's fine. Mutta vittu, jos sä heität sen siihen nyt, kun mä tuun tästä tänne päin taas. Tuossa on muutama tommonen, missä se periaatteessa voisi piileskellä, mutta niinku, ei kai se peli nyt niityly ole. Enää eikä kuulu. Ihan vähän varraskasta, okei. Okay. Ja sitten sitä researchia kai. Mä en oikein tiedä, mitähän mä nyt täällä sitten tekisin enää. Kai mä täälläkin nyt nuo huoneet käväsen sitten lävittävillä. Sure. Ja se kyllä tarvittaisi tallennella, kun ei tässä oikeastaan tullut progressia vielä ihan hirveästi, mutta eikä se tästä. Jos ei tule, niin mä haen jonkun op. Mä en kyllä tiedä, onko tästä mitään walkthroughta olemassa, mutta eiköhän luulisi löytävä. Mutta jos on vaikea löytää mitään arvostelua tästä pelistä, että se on sen verran obskure, niin se voi olla ongelma pidetty, jos tarvitsee sitten jotain jeesiä ja haluaisi niin etsiä jonkun walkthrough, niin sitten sitä ei pidä olekaan, niin vaan sille, että ne vaan fuck. Ja niitä iänikuisista... Tai niitä iänikuisia let's playtäkään, en tiedä, onko niitä varsinaisesti enää se olemassa, niin sekin on vähän, että... Mutta kun niitä lähtee mettästelleen... Voitan vähän hahmotella vaan tässä, että mihin... hei! Voisiko toi vihreät sydämi olla tuolla sellainen, mihin pääsis nyt? Tuolla aivan alhaalla, otahan nyt, kun mä mietin. Reittiä sinne. Se taitaa olla muuten fiksuntia sille, että tästä nyt joka tapauksessa tänään alas. Joo, mä tiedän, sä oot tulossa sieltä ennäs mukaan perään, mutta musta tuntuu, että et sä ikinä oikeesti lähde jahtaan, kunhan vaan hengaat siinä sen sekunnin. Jos mä menen sitten tätä kautta. Joo. Oh.
jos menee tästä. Ja tänne. Mitenkäs sä etenit? Just näin, kun mä mietin, että jos mä katon... Onko se ihan vaan tätä pitkin nyt, vaan sitten... Tonne alas sitten, kunhan toi tulee tosta toi... Ristehys. Kokeillapaa sieltä tsekkailla kans vähän, että... Onko jotain reittiä? Tai se ovi auki lähinnä. Toisaalta ehkä hieman huolimatonta itseltäni, että mä en ole kokkellut tuota vihreätä ovea ollenkaan sen jälkeen, kun... Ei, se on solidly locked. Security alarm has to be shut off here as well. Right. Tuolla me suletti ne lämmöt, niin mä en tiedä, onko mulla sinne nyt varsinaisesti tarvetta mennä. Eikä se on muuta kuin takas samaa reittiä. Mä oon aika varma, että kun täälläkin... Jos mä menen nyt... Mä ajattelin, että mä kokeilen nyt totakin ovea, mikä oli tuonne ylöspäin. Tää vasemmalla oleva käytävä siis. Se oli lukossa mun mielestä. Tämä. Slot for a card. Niin ei oo sä käyttäis se automaattisesti, jos mulla joku kortti ois, mutta... Eiku niin joo, mikä tää ääni, mutta niin se kuuluu nimenomaan tuon oven takaa. Olin hetken aikaa sille, että pitääkö tästä olla huolissa. Ei näköjään. Tänne. No, pitäisikö mun kokeilla täällä rämpyttänyt niin kova, että se Miyake supposed to be, niin jo, ei se Miyake ei nyt tainnut olla tää meidän murhaajatyyppi, että ei me sitä olla varmaan nyt mettästelemässä tässä, mutta if you blow the flute, it's get the heck out of him and he'd come running out from wherever he's hiding. Mutta jos se nyt on täällä jossain piilossa, niin huotetaanko me tää nyt niin kova, että tää puhaltais torveen. What? I'm sorry, I was thinking about something. Perkele, älä säikyttele. Mä luulin, että se ehtii jo nähdä jonkun, kun sillä oli tommonen ilme täällä, että vihollinen tulossa tuot jostain. Joo. Hei. Nothing, never mind. Annas mulle nyt se taas se... Why don't you blow that? Whistle. My head hurts. Eikö mä nyt perkele? Jutellaan niin kauan, että sä annat mulle sen prompti. No, I didn't. God damn it. Ah, mulla menee hermo tähän. Ei tää voi olla tää ratkaisu tämmönen. Did you see some... Vai onko se vaan sit siellä asuinalueella, että se antaa siellä tehdä sitä... Että olisiko se vähän niinku vihje siihen, että se pitäisi siellä sitten ottaa ja kuitenkin tehdä toi toimenpide. Koska nyt täällä se ei anna sitä mulle kyllä ollenkaan. Pikseleiltaan kävelysimulaattori, I guess. Kyllä tässä aseita periaatteessa saa, mutta että... Ei tällä pelityylillä mitä mä teen. Joka toisaan kuulostaa siltä, että mä pelaan niin huonosti, että mä en mitään aseita ansaitse. Mutta eikö nimenomaan, jos mä haluan pitää tästä naamista kiinni, niin sit niitä ei kyllä ole tulossa. Ja ei se niinku... Täällä haluu kyllä nyt kertaakaan tehdä, että okei. Okay. Ehkä ei me sitä horni täällä sitä puhuta. Jääks tänne jotakin? Tavata, täällä oli se välivideo. Looks like some kind of storeroom. Inside of the hole is plugged with debris. Where could that
thing have gone? It is closed. It sounds like there's a moaning coming from the box. Ah. Fuck! Vittu, mä napaan väärää nappia. Olisiko se miake kuitenkin siellä nyt sisällä sitten? Että jos mä nyt sitä torvea töräytän, niin lähtisiköhän se helvettiin. No niin. Wow, what's happening? Who the heck are you? What do you think you're doing? Making a racket like that, huh? So this is where you were hiding, eh? Miyake, Leno oli meidän mukana vai? Ah, hei, hi, Leno. Alright, Miyake, you're coming with me, okay? Sure, if you say so, Leno. I just want to say, though, that it wasn't my idea. Kojima talked me into it. You can tell me about it in my office. Come on. Oh yeah, thanks for your help. Come by the office later. I've got something for you. No, sinne pitää sitten mennä varmaan. Leno drags Miyake away. No hei, ainakin tää etenee. Ihanasti, mukavasti, kepposasti. Sitten mennään varmaan sitten taas sinne sitten. Hideo Kojima, kun niin. Mä en jo unohtaa näitä ihmisten nimiä, että onko se Kojima esitelty aikaisemmin tässä, jos joku näistä hahmosta oli, mutta... Tuskin nyt Hideo sentään. Sinä teit nyt viimeisen pelissä, saatana. Death Stranding oli niin kamalan pitkästyttävä tekijä, että eihän sitä kukaan jaksa pelata. En siis oikeasti tiedä, onko se nyt niin pitkästyttävä. Kaikki vaan valitteli, että se on vähän semmoinen kävelysimulaattori sekin. How appropriate. Pelailen sellaista juuri nytkin. Ja se, että oliko tämä ihan fiksu idea tulla tätä kautta nyt pois, niin jaa. Voimme miettiä sitä jossain myöhemmässä jaksossa. Mä ajattelin vaan edetä sille, että mä menen täältä alakautta nyt tuonne portaisiin. Tähän ei muuta, eikö onhan tuossa nyt reitti tuonne oikeallekin päin, mutta siis tänne. Sitten sieltä pikkuhiljaa hivuttaa tuota sinne ylöspäin. Mä vaan ootan koko ajan, että tuli tommonen merkittävä, lainausmerkeissä merkittävä kohtaus. Että saatiin jotain aikaiseksikin, niin siis tää olisi niin otollinen hetki, kun spawnata se vitun vihollinen jotenkin tosi semmoisesta vittumaisesta tilanteesta ja kohdasta ja näin, niin... Otan vähän vasti. Esim. Tähän jos sen spawnais, niin ei toivoakaan, että mä pääsisin silleen niin kuin ainakaan kauhean nopeasti sinne, mihin mä nyt haluaisin mennä. Yllättävän rauhallisesti sanokin nyt vielä antaa tässä edetä. Tässä nyt olisi vielä saumaa. Nyt kuuluu ääni, mutta ei näe mitään. Just kidding. Siellähän se. Sillaan sen aikaa, että jos se vaikka tulisikin tähän minun perään. Oletko se jahtama lähti? Ui, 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 minä menen tänne. Sitä enää missään vaan. Mikä salakavala mutkan tässä näin. Karttakin tietää, että joo, sinne ei ole mitään asiaa. Joo, tästä äkkiä. Olipas paneekin omalle huuto. Oikea nappi, joo. Eikö livestockiin mulla menossa, kun siellähän se sen toimisto oli. Leno. Jos taitaa sitten, että olisiko sen tarkoitus olla Reno. No nyt on oikeasti järkevä tilanne tallentakin tämä peli jopa tässä valla. No menkö, että vielä on nyt muitakin blokkeja kyllä olemassa, mutta nyt ei ottaa semmoista oloa, niin kuin, että voisiko tässä jotenkin olla vähän jumissa sillä, että tarvitsisi aikaisempaa tallennusta pian. Don't think so. Eikä semmonen vielä tuu tässä kuitenkin. Jossain kohtaa. Tokyo Mesh. Jesus, kyllä.
Kokeillaanpa, jos mennään ihan vaan suoraan eteenpäin. Kuitenkin tulee jossain tässä, niin on vähän silleen, että fuck me. Mä olisin ton yhden taikapikselin tuolta kartalta. On niinku aina tässä se ihme väijytyskorneri sitten. On vielä ei näytä oleva. Se sieltä enää tulee. Jos pitäisi villisti veikata, niin se haluaa antaa mulle ehkä sen factory cardin nyt sitten, että pääsee sinnekin eteneen tosta. Mitään muuta minä en palkkioksi kaipaisi. Ja popit soi. Hey, I'll be waiting for you. You did a good job there, even if it's only Miyake. That's one down and one to go. Here, take this. It's not much, but I think it'll come in handy for you sooner or later. Red card! Oh, okay. No se menee. Vittu, kun tää nyt pistetään juoksentelen tälleen tosi paljon ees taas. And you can keep the research area pass too. Good luck finding Kojima. I remember Kojima had a girlfriend once, but that was a long time ago. No olipa hyvä vihje. Jollekin tytölle pitäis varmaan jutella sitten. No, mutta hei, nyt meillä on kortti punainen. Väriltään. Niin se varmaan vihjaa sit siihen, että meidän pitää mennä takaisin sinne, missä me tultiin. No kokeillaanpa. Ei varmaan päästä meitä samaan reittiin takaisin. Taas tulee sitten spawnattaa tohon sen vitun vihollisen. Ihan vaan sitä silmällä pitää, niin. Ei juoksinnella. Mitä helvettiä nyt se ei toista? Olen hämmentynyt, mutta on sillä vielä tuo toinen lovi. Missä ihan yhtä lailla voi tulla kuule vihulainen. Olisitpa sä aina näin kiva. Tai no, nyt mä ootan, että se tekee sen kivan, että nyt kun mä oon menossa tuohon hissiin luo, niin se tulee sieltä sitten. Ei vaan tässä kerroksessa kyllä mun mielestä aikaisemmin tehnyt sitä, vaan ne on vähän silleen jäävä, jos se nyt yhtäkkiä päättääkin. No. No, okei, käy. Kivan nopeasti ainakin päästiin. Ootas nyt the research, joo. Siis en mä oikein muutakaan ovea keksi, mihin tuota korttia käytettäis, kun se mikä oli se yksi lukossa siellä ihan päädystäs. Jos mä kävin jo aikaisemmin. Toisaalta ihan hyvä, että mä kävin aikaisemmin siellä ihan vaan senkin puolesta, että muistin, että sinnekin tarvitsee kortin ylipäätään, että se oven saa auki, kun mä nyt enää viime kerrasta muistanut sitäkään. Olisin varmaan ehtinyt jotain vipua täältä, ties kuin pitkään, jos mä en oo sitten nyt käynyt tarkistaa, että mitä se ovi oli vailla. Siinä mielessä ihan jees. Ja sit tulee taas tää klassinen. Kävellään tällä ihan muina miehinä, niin. Voi ei, miten en olisi ikinä arvannut, että mun takana spawnaa vihollinen. Voi helvetti. Hetkinen. Eikö jo tästähän pääseekin ihan hyvin. Ihan kiertää tämmönen pieni maailman ympäri matka. Vähän liikaa tulee ehkä juosta nyt tässä kohtaa, jos mä vähän raahutun. Ehkä niinku ihan kaikista kuumattavin, missä toi nyt on tullut tuo vihulainen vasta, niin oli nimenomaan tää kohta, kun se niinku... Mä olin menossa tohon just noita portaita, mistä mä nyt äsken tulin, niin... Menossa tohon pikkukäytölle tohon oikein, niin se tuli vittu tuolta vastaan tuolta suoraan eestä, niin se oli vähän semmonen, että jaha.
Se tuli vielä niin vauhilla silloin. Äänensä kyllä päästi, että taisi katsoa karttaa, mutta mulla oli vähän itellä arpomista, että enkö mä juosta tosta, niin aika justiinsa. Hetkinen. No nyt kun mietin, niin tässä ei ole kyllä mitään järkeä tässä reittivalinnassa, että pitäisikö kuitenkin... Tehdään vaan tommosen turhan U-käännöksen tuu. Lääkä nyt heitä sitä vihollista, mutta... Tarttis mennä tuohon oikeana. Jep. Please aukene. You use the red card. Olette turvassa. Katsotaanpa. Nyt on hyvä biisi. Ei ole vielä kuitenkaan pelin paski. Mä ootan edelleen sitä hetkeä, kun se tulee. Se voi olla, että ehkä tänään päästään siihen. Mä en tiedä, kuinka pitkä matka mulla sinne on, mutta... Voi olla, että... Päähajoo siellä sitten. It looks like a giant computer from one of those old SF movies, except it's actually working. Tää, mutta ihan tismalleen sama dialogi, mitä vittu aikaisemmin. Giant desk with dozens of devices, switches and readouts embedded in it. Ja sitten kun on nappi, there's a large red button in the center of the desk. Do you want to push the button? Se aukaisee sitten. Machines in the room have stopped. Pushing the button must have deactivated the security alarm. Has been deactivated. Not running anymore. Joo. Ei täällä ei muuta tehty kuin tää vaan. Ja sit me mennään taas toisaalle. Jännä, että toi määntelee kuitenkin edelleen tossa. Nyt mä oon aivan varma, että se tulee tässä vasta. Ai ei. Pääsinköhän ihan vaan tästä menemään. Joo, todellakin. Okei, jos se tuli tossa vasta, niin tässä tuli aivan varmasti vasta. Ei? Mä olen hämmentynyt, että tää nyt on niinku, jos mä olisin devaaja, niin aivan varmasti tämmösiin kohtiin mä sen vihollisen laittaisin tulee kyllä kimppuun, kun just on tehty joku toimenpide ja sitten kun tietää, että mihin pitäisi mennä, niin aivan varmasti siellä matkalla pitää se yksi kohta laittamisessa sitten on kuin takianen perses kiinni. Jesus fuck Christ, mä säikähin tuota ovea aukaisua, kun mä luulen, että se on semmonen, että sitä pitää itse kokeilla sitä ovea. Elevator room. Wait. Okei, täällä on switchbox. Ripped apart and someone stolen some of the parts. Not working. What am I supposed to do now? There's a large metal shutter blocking the way. Lolle, ei tota varmaankaan. Ei mulla mitään osia kaattaa sen kaltaisia nyt tässä on. Can't be used. Can't be used. Can't be used. Helvettiäkö tämä nyt hyödytti, kun toi hissi ei ole toiminnassa sitten, kun mä mietin nyt, että... Ainoa, joka pystyy sen korjaamaan, on varmastikin tota... Se Tetsuo, mutta kun ei mulla pääsyä sinne Factory-alueellekaan vielä. Se on hieman problemaattinen. No ilman kos tänne ei tullut mitään vihollista vastaan, kun ei minun pitänyt edes tulla tänne vielä. Saatana. Oh. Sehän sanoo se hemmetin Rius, että se on käynyt sen switchboardin pöllimässä täältä. Ei se voi olla, että mun pitää tehdä retki sen luokse.
Joo, sä eikä tätä helvetin liukuovea, kun mä luulen, että tää ovi tässä olisi ollut semmonen, mikä mun pitää ottaa ja avata. Nappia painamalla, mutta kun sen aukesikin perhana itteksi, niin mä olin vähän sieltä, oh shit. Ihan oottanut tuota kyllä. Kas siinä. Käyväs mutka ryysin luona, jos ei antaisi jotain uutta dialogia nyt tällä kertaa, että ehdottaa jotain vaikka mulle, että anna tuo mulle semmonen ja tämmönen, niin saat switchboardi. Ehkä mä vähän turhaan kattelen tätä karttaa ja senkin puolesta, että se voi olla, että se tulee sitten taas siellä, kun nyt menen tuonne ylös kohta mutkan. Niin vähempänä sitä hissin kuilua sitten kuitenkin. Tämä jatkuva käppäilyn ja juoksemisen tämä sekoittelu tässä niin antoi mulle tässä semmoisen hienon idean, että mitä jos tässä perissä olisi käyttöesineitä, jotain, millä sä saisit nollattua tuon sun stamina, niin se ehkä tekisi tästä pelaamisesta vähän tämmöistä, että katsotaanpa, se nyt on tuolla. Minä menen äkkiä! Ei, riskillä vaan. Tekisi niin kuin tästä pelaamisesta ehkä vähän mielekkäämpää, että jos sä pystyt jotenkin stokkaamaan niin kuin just tommosia huonoja tilanteita, huonoiden tilanteiden varalle niin kuin semmosia jotain helaesineitä, että sä pystyt juokseen paremmin ja helpommin kauemmas, että sitten kun alkaa tulla niitä tykytyksiä, niin käyttää yhden semmosen, niin pääsee sit siitä jatkoa matkaa ihan kuin ei mitään. Niin se ainakin vähän nopeuttaisi tätä pelaamista just siltä verran, että kehtaa juoksinella tosta tolleen pikkasen enemmänkin, että jos tulee se tilanne, että staminat on vähissä ja sit se vihollinen spawnaa, niin et ois ainakaan heti ihan kusessa, niin olisi silleen kiva. Ja sitten se tekisi ehkä vähän järkevämmäksi tämän paikkojen tutkimisen, kun täällä on aika paljon kuitenkin tämmöisiä tyhjiä käytäviä kanssa, missä ei oikein ole mitään, niin se antaisi jonkun syyn niin kuin lisätä sinnekin vaikka jotain asioita. Niin olisi ehkä silleen vähän mieluisampaa pelailua. Ihan vaan tämmöinen idea tälleen, mitä 20 vuotta myöhemmin, kun tämäkin peli on tullut joskus nopalla alueella tätä täällä 2000, mutta ei mitään hajoa, koska tämä on Japanissa julkaistu varmaan 98 tai 97. Tai 99, mutta että veikkaa, että kun on vähän tämän näköinen peli, niin olisiko joku 98. At max. Niin, ja sinne taltiin vaan feikkoa. Tikka tota. Ja kyllähän tässä tallentakin voisi, kun täälläkin on mutka käytiin, niin tarvitsee aina kattaa korttia kävä ja virtua sammuttaa uudestaan tän tähän. Sinne vaan. Nyt on vaan hyvä, kun kaikki filut on tässä residential area. Ei mä elä, niin on vähän tällä, oh. Jos nyt olisikin sähkökatkos ja pitäisi ottaa kohta ja ladata peli uusiksi, kun jatkaa joskus striimiä, niin mikä se näistä filuista on, en tunnista. Mä ehkä sen nyt muistaa, että se on se yliin, kun en ole mitään muuhun nyt oikein tallennellutkaan tässä. Elikkä, niin no joo, se oli tossa ihan metrin päässä se paikka taas. No niin, saatana, tarvitsee se switchboardi. Vitun huora. No katsotaan. What can the Treasure King Rice do for you? What do you want from Rice, the number one collector in the maze, the king of treasure kings? What? Elevator room? Why would you come see me about that? What? If you need anything, ask me. Who told you? What? Mika? You mean that gentle angel, angelic, beautiful Mika? She told you come to see me? Sanooko se muka? Kuka vittu on Mika? En mä muista enää. No joo. Niin no joo, siis nyt voi olla, että se viittaa siihen, mistä se Naomi koko ajan höpöttää, että jos on ongelma, niin meri silloin. Okay then, if it's a favor for Mika, my guess would be that there's something wrong with the differential switchboard. Yep, that's probably it. I hate to give this up. It's so beautiful. Still, if it's for Mika, here, take it. Tämä kävi yllättävän helposti. When you see Mika again, be sure to tell her I helped you, okay? Sorry, that was my only switchboard. No, tää onnistukin helposti. Mä ajattelin, että mun pitää antaa sille vaihdossa jotain, mutta ei se halunnut mitään. Ainakaan vielä.
Ja once again, tämmönen tilanne, että sä saat jotain ja sä tiedät tasan tarkkaan, mihin mennään seuraavaksi, niin jos mä olisin devaaja, aivan varmasti mä laittaisin tähän kyllä vihulaisen, mutta mä saattaisin olla niinkin nokkela, että mä laittaisin sen sille, että se tulee tuot käytävän päästä. Ei tuolta, mihin mä nyt on menossa, mutta just vähän silleen säikäyttääkseni, että nopeasti kun menee tälleen, niin sit pääsee livahtaan, mutta katsotaan, onko nää devaajat astetta ilkeämpi, että se nyt spawnaakin tänne se. Ei tullut mitään, okei. Okay. No, joo, vähän tälleen missed opportunity aika monella tapaa. Hirveästi semmosia chanceja, että tässä pystyisi tekemään kaiken näköistä kiusaa, mutta ei ne on halunnut. Ja vielä kerran varmaan otetaan ja tallennetaan sitten tässä. Sitten jänskettää vähän vaan, mihin se hissi meet vie sitten, kun siis... Siitä on ollut jonkun verran puhetta noissa aiemmissa pelailuissa. Mun veikkaus on, että tehdäänpä vaikka tällä kertaa tämän kakkosen ihan sillä, että kun me päästään siihen hissin luo, niin se vaihtaa kerrosta, niin se todennäköisesti antaa siinä taas tallentaa, niin jos tehdään siinä kohtaa sitten tuohon ykköselle uusi tallennus, niin meillä on sitten tämmönen välietappi, mihin vielä palata sitten, jos jostain syystä tulee tarvetta. Mutta niin mä taisin viimeksikin sanoa, että tässä ei ainakaan vaikuta olevan mitään hirveitä mahdollisuuksia softlockkailla itseänsä ulottumattomuuksiin, niin ehkä tää ei silleen vaadi, että hirveästi tarvitsisi tallennuksia tehdä tuossa eriäviä. Joo, mä tiedän, sä oot siellä lällällä. Ei se niinku vaivaru olla silleen, että ooo. Sä ei kehtäisikään edes pikkasen, kun tietää vaan, että se aina örähtää tossa kohtaa, niin on vaan silleen, jee, whatever. Mut siis haisee. Et niinku tässä kohtaa voi olla sitten vähän taas tälle, että okei. Kertaa vähän staminaa. Paitsi, että eikö joo, tästähän mä pääsen vielä. Meni jo hetken sekaan, että mikä suunta mulla nyt olikaan. Tänne. Jos tähän ottaisin hiastossa hetken aikaa, niin kerään hieman itseni rohkeutta. Sitten. Switchboard. You insert the differential switchboard into the panel. The switchboard has been fixed. It looks like the switch has been fixed. You push the up button. The elevator is running. Do you want to get on the elevator? No naami ainakaan ollut sieltä. Wait, ei mennä! Mä yllättän, että tästä tuli kuskinen. En tiedä, eikö se hyvä vai huono. Jaaha. Tuo ei näytä kivalta. Okei, se on aika kauhean kauas tuntunut putoava. Vai? Toki. Oh, ouch! There must have been an accident. The elevator must have fallen. Sanoi kuka? Naomi on sille, että no niin, tätä mä vähän ennustin. En ihan ottanut tommosta kutskene, elikkä me nyt ei päästy varmaan kauhean kummoisesti eteneen nyt kuitenkaan tuon hissinkaan. That's kinda annoying, mutta joo. Eiku, ei, oota. Pannaanpa tää tänne kolmanteen. Tää on nyt vähän selkeästi tämmönen, että tää kolmas blokki on vähän tämmönen, että jos oikeesti tulee semmonen tilanne, että tarvitsee edetä jostain vaan helvetin kaukaa, niin tässä on vähän sen oloinen paikka, että on hyvä ottaa ja pistää tommonen. Mihin oikeesti sit palata, jos tulee semmonen kunnon kusipaskatilanne, mutta again, ei tässä oikein hirveesti näytä syytä olevan, että miksi tulisi semmoista. Se vaan, että mitenhän ihmeessä mä ikinä enää palaa sinne ykkösalueelle, jos palataan muutenkaan. Musta tuntuu, että sinne jäi kuitenkin jotain. Siellä on se yksi, joka on kans kuulokkeita vailla. En tiedä, mistä me sille lohdittais kuulokkeet, kun se toinen otti ne jo. Ehkä täältä löytyy jossain kohtaa tois, mutta että missä miten ikinä mä niin palaan sinne, palauttaa niitä sillä, niin se on kyllä ihan mysteeri minullekin. Hetkinen, me oltiin ykköskerroksessa silloin miten? No okei, me mentiin ylös hissillä, mutta että se kuitenkin kuulosti siltä, että se vähän putosi siinä, niin miten me ollaan edelleen kuitenkin kerrosta korkeammalla nyt entiin? Kirppas mulle mitään mieltä asiasta.
So this is where all the Holy Ring people get together and hang out, huh? Onks se? En mä tiedä. Did you see something? Hei, eipä mitään. What? Eikö niin tää tekee tän tässä? I'm sorry, I was thinking about something. Ennen muuta kuin sitten taas tää hauska maalausoperaatio käyntiin, vaikka karttaa vaan piirtelemään. Tää alkaa kans taas tällä vähän semi-straightforwardilla tavalla, kun pahan suuntaan mä haluun mennä. Päätin mennä tänne. Oi räkä. Hey you, what are you doing here? Looks like the hunters forgot bring in the prey. Come with me, the ceremony of awakening is about to begin. You and that prey you're with will be sacrificed to the prince. Glory to our dark savior. He's coming after me. Mä en tiedä, pitääkö tää laulaa, vai onko tää joku oikeesti vaan huuttaa jossain tuolla kauempana. All of you, stay back, Arene. Äk! Elikkä tää nyt pitis... Eiku hetkin, oliks tää nyt se, joka viimeksi meillä tuli vastaan? Nyt mä menen itekin näistä tyypeistä sekaisin. Ei vissi. Mun mielestä se ei ole... Se oli joku hemmetin venäläisnimi sillä tyypillä. Tää on nyt sen viimeinen niistä hahmosta, joka meillä periaatteessa voisi olla älaina. Eli niitä on nää neljä. Naomi, sit se murhaaja, sit se solttu poja, kuka ikinä tää nyt on sitä. I thought that all the Holy Ring members had gone off to the Great All in that train that just left. But it looks like there's still some creeping around. You're not one of them, are you? Mä en sano mitään. Just kidding. My name is Rene. Rene Loren. En mä tiedä, miten toi pitäis sanoa. I work as a photojournalist for this... I'm not mainstream, though. I cover their underground beats. That means I cover the unusual things, the weird stuff, incidents that others won't or can't. While I was researching cults and other underground organizations, I found out about this Holy Ring group. They are apparently even weirder than they seemed on the surface. I mean, look around you at this place that they are using as their base of operations. Add into that the way they kidnap people from Tokyo. This is not just another cult, they're into something very bad. And this ceremony of awakening they are so excited about. Who knows what might have happened there? Who knows what we might see there? Anyway, most of the cult members are gathering in the Great Hall, so this is the best time to escape from them, if that is what you want to. Me? I'm going to sneak on the train and see if I can get into the ceremony of awakening. You should use this chance to get back to the surface. They'll all be at their ceremony. They won't find you. I'd like to help you get back, but sorry. Good luck. Look for my name in the newspapers, eh? Renee's gone. It's dangerous and we should go back to the surface. Ah, easy for her to say. I guess she doesn't know that we can't go back the way we came. We have no choice but to keep going. What are we supposed to do? What can we do? No katsotaan. Tää selviä sillä, kun mennään eteenpäin. Naomi ei ole yhtään nyt tyytyväinen tähän minun vastaukseen. Wait. Aha, eikö täällä ovi? Nythän tänne on ihan herkevääkin tulla. I guess. Residential area. There's nothing out of the ordinary in this room. Okei, okay. No, olipas järkevää. Just sanoin, että järkevää tulla tänne. Ei ollutkaan. Tää biisi on taas tosi hämmentävä. Just näin. Voi nyt vittu sun kanssa. Enhän minä saa hetkenkään rauhaa. Oh, sä oot siellä. Mulla sä tulit ihan tuohon suoraan mun eteen. I guess not. Oh fuck, nyt sun on parempi avata. Thank you, mutta sit taas mitä täällä on. Officer's room, okei. Okay. No täällä oli jopa joku, jolle puhua. Believer Nekasu. Soon the glorious ceremony of awakening shall begin. Our almighty dark prince will awaken. Jos haluat kuule nähdä sen hereillä, niin se on kuule tossa heti oven takana. Et mä oletan, että te puhutte nyt siitä, mutta ehkä se ei olekaan sitten tää monsu, joka nyt jahtaa, niin tää näette. Prince.
The time of the Great Union is upon us. Are you prepared for this wondrous occasion? Tätä vasta on. Okei, näin sulla paljon asiaa. Haluatko sä mun juttui? Mulla on Crowbar? Ei, kiitos. Mulla on tämmönen Iron Card. Se on yhden teidän joku omien, niin ihmettä, että sä haluat sitä takaisin. Nää vaan ei kelpaa, eikä mehän naiskii. Eikä screwdriver. Eikä green card. Stairwell key. Livestock area pants. Sahin blood. Tässä muuta muuta löytyy vielä. Teillä on research area pants. Anteeksi, nyt menee napit sekas mulle. Ja kun puhuin siitä, että kun tää on vähän tämmönen Ingrissi, tää on oleva vähän huolitelluoloinen peli, niin tääkin just, että kun tässä tää nyt on tää Nekasun nimi tollain keltaisena, Servaladialla ei. Kaikkea tämmöistä pientä kauneusvirrettä tästä löytyy. Niin kun se yksi hahmo, kun sille puhuu, niin se tuli aina täysin keltaisena tuo dialogi, että se taas ei sitten osannut eritellä silleen sitä puhetekstiä tuosta otsikosta mitenkään. Niin tommosetkin vituttaa mua pikkasen silleen, että just silleen vähän osoittaa sen laadun osalta, että tää on nyt vähän tämmönen peli. Ja siinä oli kaikki. Nyt mua kyllä vähän ahdistaa yksi asia. Okei, tänkkaat sä et oo tässä enää. Koska jos se olisi vielä ollut tossa keskellä, niin millä helvetillä mä sen väistänään tässä kohtaa. Niin se mieleen, nyt mä pystyn maalaamaan tämän mestan. Tän kokoinen ja muotoinen, niin villiveikkauksen, jep. Täältä löytyy ovi, joka on puolestaan lukossa. Tähäs... Oh my fuck, sä oot siellä. Sä oot menossa vähän väärään suuntaan, kuule. Vittu sä oot nopee! I think. Oo, auki. Okei, on auki, mutta onks täällä mitään? Officers room, on täällä joku pelivertaus. Koska se, että jos se ois sit ollut taas, että there's nothing out of ordinary in here, ja sit mä oon taas menty takas tohon käytävällä, niin se voi olla, että se vihulainen olisi edelleen ollut siinä sitten vähän niinku meidän hollilla, niin ahistaa tommoset. Mut hei, mitäs sä tiedät? Soon I too will be able. Mä oletan, että tossa pitäisi olla kaksi oota, kun I too will be able to kuulostaa nyt vähän hassulta. Partake of the Great Union. My ecstasy is such that mere words cannot describe it. My joy is boundless. I too will be able to possess as beautiful and magnificent. Ja ulkokuuluvan rätkän pörinämättä, mikä vittu se oli, mutta okei. Okay. I too will be able to possess as beautiful and magnificent a body as our venerable high priest, who himself has been through several unions. It is nearly time. I cannot waste another minute here. I must hurry to the Great Hall. The ceremony of awakening is about to begin. No haluut sä käyvänyt kaikki nää taas tässä läpi. Näillä ei kyllä tunnu olevan hirveästi mitään tarvetta millekään, kun ne nyt vaan hypettää tälle jotain satana omaa feikkijumalaansa. Anteeksi, Dark Princess oli. Kun ei tiedä ikinä, että tässä onkin joku sille, että hei, mistä sinä sait tuon Livestock Area Passin? Mä tykkään, että ei muuten vielä dumpannut hirveästi noita esineitä kyllä poiskaan, että jos me ollaan jotain käytettyä tässä aikaisemmin, niin Pro Parkin meillä edelleen on. Tätä on kyllä käytetty aika monessa paikkaista, kun tää on tämmönen, mitä saa käyttää aika monesti joka kerta, kun uuden alueen löytää, jos sieltä se terminaali jostain bongata, niin tää on mennyt siihen. Tälle ei kyllä tää on ollut kuin yksi käyttötarkoitus, että en tiedä, miksi tää nyt on edelleen meillä, mutta nää kaikki esineet taitaa olla vähän tämmösiä, että jos ei se ole semmonen käyttöesine, että sä annat se jollekin tyypille, niin kyllä se täällä pysyy näköjään. Jopa tämä. Ja ehkä vähän hassu, kun senkin käyttö jo oli tossa aikaisemmin. Ja taas mä oon vähän kuumottaa tässä, että onko demoni siinä? Ei oo. Katotaas. Se on muuttanut vähän ääntänsä nyt sen mölle, että se ei oo enää se sama. Kuten kuuluu. Where the fuck are you? Just sieltä tuut, mihin olisin toivonut, että et ois ollut. Skipadabum. Minä niin kompuroin täällä seinillä. Ainakaan vielä nyt näy siellä, kun mä katoin. Ai, tää olikin näin ahas. Ei täältä päässytkään tämän pidemmällä. Eli meidän pitää mennä sinne, missä se nyt on. Mutta hei, tää olikin tää, just tää terminaali, mistä puhui ihan sekunti sitten. Että katsotaas, minkä muotoinen mesta tää on. Electronic display. Tätä ei tarvitse sinänsä tutkia muuta kuin, että käytetään se esine vaan suoraan. Katsotaas, mitä sä annat mulle tällä kertaa. Information terminal. Specify the area.
stairwell that connects all levels of the underground capital. Off limits to all personnel except officers and their staff. Officers and staff quarters. Sama juttu siellä, mutta sä oot vähän kauempana, niin ei olla ihan heti vielä pääsemässä sinne. Ai, täällä oli vaan näin vähän asiat, elikkä tää. Administrative floor management area. Off limits to non-authorized personnel, anteeksi. Se olisikin hyvä. Non-unauthorized, semmonen tupla negatiivinen. This room contains the controls for the third floor emergency defense mechanism. Elikkä tää on taas tämmönen, että pitää käydä sitten sammuttaa se virta helvettiin vissiin. Sitten kyllä hirveästi kostunut, kun tässä vähän nyt saa jo valmiiksi niin kuin kuvaa siitä, että minkä muotoinen tämä mesta on, mutta tota... Tämä vaikuttaa vähän perseltä navikoja just sen puolesta, että tämä on vähän tämmönen. Alright. Joo, ei oo muuta täällä. Wait. Nyt alkoi muuten pikkasen mietityttää, kun se hissihän on tuolla kyllä. Eihän mä pysty, kun mä mietin, että olis voinut tallentaa tähän ihan vasen puolesta, että kun nyt on kartta maalattu tähän alkuun ja kuitenkin vähän tommonen toi alue tuolla eessä päin, että siinä pitää dotkella sen vihollisen kanssa. Mä mietin, että jos nyt jos olisi päässyt tässä, tutki vähän mitä tää sanoo tässä. Can't be used anymore, the wire appears to have snapped. Those holy ring people, why are they doing this? What do they want with me? Joo, tämähän on kiva alue siis, elikkä tää pitää about terralla navigoida aivan tonne päähän asti ennen kuin tota... Täällä pääsee tallentaa, niinku voi saatana. Pieni vitutus ehkä nyt tän myötä. Ei se pitää. Nyt mennään saatana. Eli mun pitää nyt vähän niinku houkutella se tänne. Jaa, no nyt se ei sitten enää tule. Mitä vittu on peli? 3 kertaa varmaan spawnatti sen niin tähän alueelle sille, että se on koko ajan tuli jossain vastassa, mutta nyt sitten ei ollenkaan vai? Sen verran mä muistan, että tänne ainakin eteeni eteenpäin. Pitää mun varmaan palata tässä jossain kohtaa takas toi pikkukäytäväkin tutki, mutta... Just näin. Saat siellä. Harmi, kun mä en muista en yhtä, että onko tää oikea suunta mihin edetä, että on kyllä niin persistä kyllä, että... Otetaan riskillä. Kartta olisi pitänyt melkein ottaa joku valokuva siitä, että... Anna mun tulla sinne sisälle. Kiitos. Olisin taupi. Aa, molehan se täällä. No hei, mulla on esineitä sulle. We meet again. Don't you show me what you have? Mitä sä uutta mulle nyt tosin ois täällä? No tää on. Red card. I have the feeling I've seen this somewhere before. I remember seeing the character written on this somewhere. Let me check my records. Ah, I remember. Yes. You'll need to go to the control room in the research area if you want to use this. Ja se me ollaan tehtykin. Tossa mie vähän jopa itsekin päätellä, että... Ja kaikki muut esineet taitaisi olla semmoset, että ne on näytetty sulle, niin ei sulla kyllä mitään uutta kommentoitavaa. Tykkäsin vaan tästä. It's just a piece of cardboard. Wait, these holes and the size looks about right. You could use the central corridor with this, couldn't you? I'll pretend I didn't see it. Ei sulla sen enempää sitten ollut näytettävää, mutta nyt sitten taas. Ei. Ei, se on tuolla, okei, okay, hyvä. Siinä tapauksessahan mä eihän kyllä juosta suuta ohi, mutta nyt mua kiinnostais vaan näet mihin perseeseen sä oot tulossa sieltä. Tai mistä kaukaa. Solidly locked. Have to find the control room. Okei. Okay. No se rajaa meidän kivistä hieman. Kautta se käppäilisi taas ihan vaan, että tota, staminat palautuu. Ah! What the fuck? No, oletan, että tää nyt on se control room.
Jaa, okei, käy. Just kun mietin sitä, että hitto kun ei pääse tallentamaan nyt, kun se hissi on. No tää on sentään tässä olemassa, niin tää on tämmönen kiva välietappi sit sille. Sitä silmällä pitää, niin pannaan tohon ykköseen sit tää. Jos mä voisin vaikka kuseella tässä samalla kanssa nyt, niin ootan vaan, että toi tosta tallennus menee noin, niin mä pidän tän tässä nyt, niin ihan hetki vaan palan takaisin kohta. Joo. Vähän vettä otin siitä ja päästään jatkelemaan. Sitä taiteenee nyt tälleen taas ihan johvasti, että tässä tulee aina vähän uuttakin vastaan ihmeteltävää näin. Fuck me, mennä yskittää. Otetaan vaan vielä uudestaan sitä vettä. Command Center. Taas nämä musat. Blinks, blinks. Tää on hyvä, kun tää joka helvetin huone on aina samanlainen. Tätä musaa kestää sen kuin 3 sekuntia. Itse luuppaa. Pienen hiljaisuuden jälkeen. Te hirveesti haluttu kyllä miettiä niin kuin mitään uutta tää. Se musiikista nillittäminen on ehkä vähän jo nähty juttu tämän pelin osalta, mutta joka kerta tulee vähän semmoinen olo, että kun se voisi olla... niin kuin, että mä ootan, että se jossain kohtaa pääsee yllättämään ihan kunnolla, että olisi jotain hyvääkin kamaa, mutta ei. Ei ole. Ai, no tää oli tämmönen maailman lyhyin alue. No, quite lyhyt kyllä, kun saman tien tarjoaa tallennusta. Nää. Just tallensin, niin ehkä me pärjätään nyt ilman sen verta. Jää vähän mietityttää, että miksi tossa on tommonen huone sitten. Jos voin ihan hyvin vaikka jatkoa tästäkin suoraan. En tiedä. Olipa vähän outo. Risteyskohta, voisko olla? Spawnaa vihollisen, mutta kumpaan suuntaan? Ja ei. Ceremony of Awakening. I wonder what's going to happen there. Sinut murhataan.
on täällä jossakin se joku Quarters Area tämä nyt, että jos täältä vaikka ovia tulisi vastaan pikkuhiljaa. No ei kun vaan, lisää vaan harttuu käytävä perkele. Oh, good. Looks like there's something here. Doesn't this look suspicious to you? Mitä seinä? Yeah, I guess. Nämä mietivät, miksi tässä on tämmönen punainen piste. Tää on varmaan joku. Something seems odd about this. Can't quite figure out what though. No annetapa sen sitten olla, kun ei mitään tapahtunut. Hyvä, että alleviivataan, että tässä on nyt jotain mätää. Toisaalta ihan hyvä, että siellä on nyt mulla merkki ainakin tässä kartalla, että muistaa sitten, että tonnekin ehkä joskus pitää vielä poiketa. Harmi kun annettu mitään oikein sen järkevämpää vihjettä, että missä vaiheessa se voisi olla vaan. Hieman ympäripyörättä kommentointi oli vaan. No nyt tää tuntuu olevan aika sokkeloinen alue kyllä, kun hyvä kun mä ajattelin, että se oli semi-suoraviivaisen näköinen kuin siellä kartalla, mutta vitut. Skipidipym. Nyt mä tiedän ainakin mihin tää tuo. Mikä vittu tää nyt on? Ovi on tuolla ylhäällä. En tiedä millä mä sen sitten jotain lasken, mutta ehkä siellä löytyy vastaus. Joskus. No nyt me ollaan toisella puolen tätä. Sun on parasta olla spawnaamatta sitä vihollista. Koska millä vitulla mä sitä väistän nyt, jos se tulee sieltä. Hetken mennä siellä sitten, että nyt saat spawnata sen, mutta äläpä spawnakka vielä. A whole lot of nothing. Se haluun mennä vielä se pakko. Sitten ei tiedä kuule yhtään, että miten myö tuun takaisin. Täällähän on ovi. Officer's room, table, dresser. Seems as if there was someone in the room only moments ago. There's nothing in the drawers. No pitäisikö tää ottaa vihjeenä siitä vaan, että sitten tänne palataan jossain kohta, että kun joku vetäytyy piiloon tai vastaava. Can't be used here. Entäs tänne? Nothing. Okei, okay. Ehkä mä vielä otan ja mietin tota liikaa. Lähden nyt noita esineitä pakottaan tolle. Pien mielessä vaan tää hihna. Mä en tosiaan halua mennä sinne vielä sisälle, kun musta tuntuu, että se voi olla vähän semmonen paikka, että sieltä ei kyllä paljon tulla sitten takaisin, jos... Tai tarvetta pian. Eikö mä sen kuullut jotain pörinä äsken? Ei saa vaan tästä biisistä, siinä kaikuu toi ensimmäinen instrumentti. No ergaat kaksi nuottia vähän tälleen jännästi.
käy vasta tutkiin nää laidat tästä. Anna kun arvoin, mä tuun tähän, otan pari askelta, niin se spawnaa tähän johonkin. Ehkä ei. En näistä paaluista mietin vaan, että tähän on suotu niin kuin pieni tämmönen väistämisalue. Kävis lainausmerkeissä järkeen. Ainoa paikka periaatteessa, missä käydä pyörähtää silleen, että saa sen paristettua kannolta sen vihulaisen. Just näin, haista vittu. Toivottavasti tää nyt ei oo mitään umpikuja. On tuolla. Mitäs sulla on sanottava? Keeps chasing us and chasing us. Will it never give up? Fuck me, mä ajattelin, että taas kääntynyt tonne alaspäin, mutta eipäs näköjään. Vittu, tää pistää meidät pyörimään. Tosi hyvin näkö ja otti, jos painas ihan tyhjästä se vihulainen äskenkin. Nyt voi ottaa chillistä, kun tää on taas tälleen Ceremony of Awakening, mitähän siellä tapahtuu? Täällä luulisi kyllä ainakin pikkuhiljaa tulevan niitä oviakin vastaan. Ainakin tossa kartassa muistaakseni mainitsin, että nää oli jotkut quartersit täällä. Tämähän oli pitkä käytävä. Tää niinku ovia oikein missään, niin tää on vähän tämmönen nihkee kans kyllä. Kaiken puoli. Katsotaan tuleeko se taas vastaan tossa, jos mä menen. Tätä samaa käytävän pätkää kokeilen kävellä. Tätä. Skipidipin. Ei tällä kertaa, ainakaan tästä suunnasta kun tultiin. Goddammit, silloin kun on portaat ylöskin. Mä haluun mennä ihan vielä sinne. Ah, okei. Okay. Nyt me ollaan täällä. Onks näkyy niinku ove ohittavat? Really? Onks tällä puolen kanssa? Tässä on. Locked, cannot be opened. No, hyvä. Sinne pääsen. En ois halunnutkaan mennä tänne toiseen. Officer's room. Oh, sekin. Se ei näytä yhtään sairaalta tapaukselta tämäkään. Oh, praise the name of our God. Sing the glorious name of our dark God. May the name of our great and mighty God be on our lips now and forever. Okay. Only those who praise his name shall be allowed to enter the promised land, the Hive. Joo, hyvä tietää. Vähän Hivea. Sitten ei varmaan muuta kuin tuonne ylöspäin. Joku reitti mulla näköjään jäänyt tuonne vasemmalle päin kanssa, mutta okei. Okay. Fuck you. Sinne päästäis. Oh, this is room. Jaama. Who's there? You, you fools. What are you doing here? You're right where they want you to be. Right where they want us to be? What do you mean?
Listen to me. The ceremony of awakening is about to begin in the Great Hall. It is intended to celebrate the coming of our savior, the Dark Messiah. And the key to the whole ceremony is you. To help awaken the Dark Messiah, our venerable high priest has chose you especially to be sacrificed to the god. I don't know exactly what's supposed to happen at the ceremony, whether this god will really wake up or not. Yama. Or what this... what? Miten tää on näin ihan päin vittua nyt taas tää? Whether this god will really wake up or not, or what this great union is all about. Mä luulen, että ton Kiyama ei pitäisi kyllä olla todellakaan tuolla. Se olisi pitänyt olla niinku tässä nyt tosi ihan alkuun. Niin kuin sanoin, se huolimattomuus kun paistaa tässä tekstistä niin helvetistä kyllä. All I know is that I'm starting to wonder what's really going on here and whether or not everyone can be trusted. And it's all really starting to scare me. But I do know this. It all comes down to you. The last piece of the puzzle. The one that sets everything else in motion. You go to the Great Hall, whatever's supposed to happen will. You are the key. Whatever happens, don't even think about going to the Great Hall, alright? You do, you will be responsible for the end of the world. Stop it, just stop. Don't you tell us what we can and can't do. What are we supposed to do? It's not our fault this is happening. You're the ones responsible, aren't you? I mean, you're the ones who dragged us down here, aren't you? All we're trying to do is just get away. We just want to get back to the surface. We just want to go home. There is an elevator that connects directly to the surface inside the monument in the Great Hall. That's how we get to the surface. That's the only way back for you now. Because we've been destroying or cutting off every other way out behind you as you advance deeper into the mess. What? Why? Why are you doing this to us? I can't believe this. Fuck you. Here, let me give you this. Now that I'm no longer under the spell of the Holy Ring, I won't be needing it anymore. Ajattelko kun spellikin, minkä alaisuudessa on tekosyltä, kuulostaa kyllä minulle, että muuten vaan murhaatte ihmisiä. Ei, tämä on vaan tämmöisen loitsun syytä. Kaikki sen vuoksi. You'll need it if you want to the Great Hall. Onks mä sen nyt ihan oikein? No, meillä on blue cardi. Either you can get away from them and make it back to the surface, or they find you and you go whatever fate is planned for you. Either way, it doesn't make much of a difference to me. They'll be after me now too. Let's just pray they don't get their way, or the entire world will be covered in darkness. Yama has left. What? What have we done? It's not our fault. We don't have a choice. It's not our fault. Jos nyt koittaa mennä, niin mitä tapahtuu? Katsotaan ihan läpällä. Officer's room. Yama's no longer here. Saatana. Siellä. Ootko tulossa tänne? Ai et. No siinä tapauksessa mä menen tästä. Mutta olis tulossa. Vähän hidas vaan. Thank God. Mä en kyllä tiedä, että mihin mä tällä blue cardilla nyt meen, mutta kun mä nyt oon täällä ja näin. Ja tonne nyt jäi toi yksi paikka tsekkaamatta vielä. Vai mä pyörähän tänne. Ihan ekaks. Juttaa vaan tää helvetin hidastelu tässä. Ja mä nyt uskalla. Residential area, nothing out of the on. Alright. Niin sitten. Täällä vaan heitä sitä vitu vihollista tähän. Nothing yet. Mietin, että voisin ehkä haluta ihan ekaksi vaan nyt tässä seuraavaksi käydä tallentamassa, niin jos mä vaan sinne pääsisin, niin... Sitten mulla olisi ihan hyvä nenä tukos, ei tukos vaan kutia.
siinä on toikin käytävä heti tuossa matkalla itse nyt täskipäin, mutta jos mä eka tallen näistä, kun mä joka tapauksessa tulen tänne takaisinkin vielä, kun tuolla alhaalla olisi liukuhiina, niin olevasi vähän semmoset hetket käsillä, että sinnekin pitää edetä sitten, halusin mä tai en. Sillä vaan mietin. Kevä eka täällä. Tallentaa, sit tulla takas, kävät tää käytävä tästä tsekkaa, mikä tässä oikealla on, ja sitten edetä tonne alas. Toisaalta mun pitäisi varmaan käydä myös mutka tuolla vasemmalla, kun oli toi yksi käytävä, mitä en käynyt tsekkaan. En mä käy ihan aikaa siellä. Toisaalta kun... Sitten mä en tiedä, tuleeko tässä jossain kohtaa se tilanne, että ton helvetin luukun tota noin... Jouvun aukassiin. Ei oo, tää tallennus on nyt se tärkeä kuitenkin tässä. Ja iske se tähän command centeriin taas. Taitti tässä just nyt taas olla menossa siihen, että sama huone joo tulee. Tässä oli tää ihme välihuone tässä nyt. Okei, teen sille. Mä käyn pyörähtään eka siellä, missä me tultiin. Tsekkaan ton käytävä, että jos mä pääsisin kattoo, että mitä siinä on. Sit palata takas. Ja etsiä noin loput käytävät tosta kävä läpi. Myös täältä puolella. Koska tässä tulee joku piirillekin leikittäväksi sen monsun kanssa, kun ei tällä oikein muutakaan järkeä tälle alueelle ole mun mielestä tässä. Että miksi olla edes olemassa? Eiku, ei, tällä kertaa ei tarvitse tallentaa. Ne on sekin, että jos mä saan tosi kusipulla tilanteessa, vaan sitten nyt kun mä käyn täällä. Tota, pääsikö mä oikein eteneen vaan? Ottaa vaikka loadilla sitten vaan uudestaan, kato tossa to. Data-speilen. Se voi olla, että se tekee taas sen, että se vihollinenkin tulee täältä samasta käytävästä nyt. Näinkin umpikuja. Okei, no sit katsotaan, että pääseekö mä takaisin sinne, mistä mä tulin. Vielä tavoitteet tallennuksen nyt, kun mä menen tämän huoneen halki tästä tonne toiseen päähän, niin jos sit siihen tekee uuden. Onpaa toikin paikassa kattuna tässä, mitä onneksi tapahtunut tässä matkalla vaan. En tiedä, koska tuohon pitäisi nyt ottaa ja odottaa tässä, että jotain tapahtuisikin tässä pikkuaulassa. Nyt mä tallennan taas. Niin katso taas. Mitä tapahtuupi. Skibidibim. Koska jos mä jotain veikkaa, että täällä tapahtuu, niin
Tuolla Blue Cardilla varmaan päästään sinne control roomiin, mä saan sammutettua virrat ja sitten ehkä se sammuttaa tuon hihnan tuolta alhaalta. Niin sitkin voi kulkea sit niin, että se ei tota... Että päästään niinku ees taas sit menemään. En tiedä. Se on niinku se mitä mä ajattelen, mutta katsotaan mitä täältä löytyy. Täällä on kaulun lukossa. Eihän täällä ollut yhtään mitään. Saatana. No siinä tapauksessa sit tässä... no, joka tapauksessa. Tänne. Mä miettii, voisiko tuolla kortilla tehdä jotain tossa, kun oli nyt toi yks mesta. Missä oli se tiiliseinä, niin voisiko sitä käyttää siihen? Mä pyörähän siinä ihan aikaan, mutta se nyt tuu mitään... Oli sitä tässä. Vähän tommonen kohtava, että jos mä sit jossain kohtaa jonkun esineen löydän, millä niinku pystyy tota etenemään, että pystyy käyttäänkin siihen jotakin, niin loogisesti me otetaan ja vähän aktivoituu toikin. Ja vielä mutkan täällä ihan vaan, että mä katsot, ettei tänne oo sattunut joku tulemaan, vaikka se tyyppi sieltä, mikä nähtiin aikaisemmin. Ei oo ketään. Soitanpa torveella päällä, eikä mä taas itse kokeillakin tätä aikaisemmin. Ja kun aikaisemmin puhuin, että en kokeile näitä esineet turhaan tässä, niin nyt mä sitten otin sen reitin tähän kuitenkin. Lähinnä kaiken varalta, kun toi hihna nyt on vähän tommonen, mikä kuumottaa ainakin sen verran nyt mua, että mä en tiedä yhtään, miten mä pääsen sieltä takaisin sitten. Niin... Jäädään tässä nyt ainakin tää läpi. Tää siitä, niin kaikki noin on kokeiltu. Vielä sää. Noin. Ei ole mitään. Hieman oletettavaakin, mutta kaiken varalta. Skippidipum. Syteen tai saveen. Tää varmaan vie meidät vaan, ei kun on täällä jotain muutakin. Tota oletinkin, että kulkis ainakin tonne toi tie. You used the blue card, okei, se oli tähän. Control room. SF movies once again. Giant desk. Large button in the center of the desk. Eikä pistetä painaen. Ja kaikki on taas sammuksissa. Oh god. Ah. Ne heitti mut vaitenkin vähän hassusti pois tätä. Spin deactivated. Okei, no siellä sitten tehdään muuta. Ei sillä kyllä aikaisemminkaan ikinä tehty kyllä mitään muuta, mutta... Elämää vaan mietin, että kun tota... Aikaisemmin niitä on sen pystynyt tutkimaan noita kohteitakin vielä. Ja jälkeenpäin. Kivoina umpikujettajalla, kun ei ole mitään tutkittavaa, niin se sitten kuitenkaan. Katsotaanpa. Koska jos mä olisin deva... Mä varmaan laittaisin, että se spawnaa tässä kohtaa. Mulla on syytä ainakin mennä tosta portista, mutta tota... Vielä ei tarvitse mennä. Niin.
Niin kai, mäkään ihmettelen sitä, kun tää on nyt oikeastaan ainoa paikka, mihin voi mennä. Officers... Officers room. Tss, anteeksi, no S-säkin vielä. Plus, who the fuck are you? Second Lieutenant Kajiwara. Attention. Hop ahem, I am Second Lieutenant Kajiwara. By order of His Excellency Yamamoto Goro, Administrator of the Underground Capital, I was posted here to ensure that the monsters unearthed during the excavation do not reach the surface. Destroying the rail would be the surest way to prevent their advance, but the control room has been occupied by some strange priests. In order to recapture the area, I have made several requests to command for the dispatch of an infantry unit. But so far there has been no reply, nor have any reinforcements reported for duty. What could they be thinking? If we do not act quickly, the glorious land of the rising sun will be overrun by monsters from the bowels of the earth. Oh my god, just sä hölätät sen samaa uudesta, okei. Okay. Mä mietin vaan lähinnä, että minkä helvetin takia mä tänne tulin. Ootas nytte. Haluatko ottaa esineet? Mulla on tämmönen red card täällä. Research area, pass. Et haluat tota huilua? Okei, no ei sitäkään tarvitse ottaa, jos ei halua eikä pakkoja näin. Haluatko tää avaimen? Ei. Green cardi löytyy. Blue cardikin mulla on, mutta sitä minä en kyllä tiedä, että kehtaanko antaa sulle, kun just sain sen. Ja jos sitä pian tarvitse johonkin muuallekin, niin pituuttais kyllä aika huolella. Et sä sitä halunnut kuitenkaan, niin kaikki hyvin kaikessa. Nyt mä oon kyllä vähän hämilläni taas, että mihin ihan helvettiin mun nyt olisi tarkoitus mennä. Kata kattoo niinku kartasta nyt mitään point of in... No en mä, ei täällä oikein oo muuta enää sitten kuin toi just, missä mä... kävin jo aikaisemmin. Toi ihme umpikuja seinä. En tiedä vaikuttiko se, kun me sammutettiin noin virrat nyt, että jos sinne pystyikin eteneen, katotaas. Tuossa portistahan on nyt meidän joka tapauksessa nyt. Tästä. Kiitän. Onko mulla syytä palata tonne alkuunkaan päin enää? Ei. Vai sillä kukaan niistä tyypeistäkään, mitä tuli vastaan, niin on ollut oikein mitään vailla. Sitten kun tuollakin pyörähdettiin nuo huoneet läpi, niin kaikki sielläkin on nähty ja koettu. Just a card slot. No niin justiin. Olisihan tämä pitänyt arvata. Että miksi se aukesi vasta nyt, kun me otettiin noin virrat pois, niin jääääääh. No, tää nyt on tää meidän kirkko, I guess. We want to save. Pistäis tohon. Kaiken varalla. Katotaan. Mitä seuraavaksi tapahtuu? Command center, niinkö se sanoo? No niinhän se sanoo. Okei. Okay. Eli täällä on jotain muutakin täällä. Mä ollaan katsonut täällä vähän niinku alapuolella. Onks sulla sanottavaa? No, don't worry about it. Täällä on iso ovi. Thank you.
No siinä on ainakin yksi ovi. Niin kuin muukin kuin tuommoinen poistumisreitin näköinen, eli tää. Kuka taas eka tänne? Command Center. Central Control Panel, ID Card Slot 1, 2, 3, World Map, Computer ja sitten oli Readerkin. Alright. Täällä saattaa mennä hetki. Tai ehkä ei, en tiedä. Oli ainakin tutkittava. There's a large table with all kinds of machines attached to it. There's what looks like card slots lined up. It looks like a card could be inserted here. And here. And here. The colors on it have almost completely faded away. They certainly didn't have anything like this during the war. Which means it must belong to the Holy Ring. ID card reader. Voinko mä käyttää siihen? Can't be used here. Tuskisin näitä muitakaan haluamaan. Jos jotain veikkaisin, niin green cardia, red cardia, blue cardi saattaisi mennä kylläkin tuohon alemmille sloteille. Näihin johonkin. The card won't fit. The card fits. The card fits. No, toivottavasti nyt ei ole tarvetta noille sitten enää, että palata takaisin missään vaiheessa. All the slots have been filled. Niin jo, se saattoi olla, kato. There's what looks like card slots lined up. Aivan, niin kuin, joo, tähän ei siis tarvitse käyttää mitään, mutta sehän halusi vaan nää. Joo joo. Onko täällä mitään uutta? Ei joo. Äänestä päätellen se avasi nyt siellä ulkona sitten meille oven, niin mennä sinne. Tämän. Jep. Ei voi kettää tuota kapea, ei tuu. Sitten. Underground Capital South Station. It's an old clock. Looks like it hasn't worked for years. Do you want to enter the station? Otapa hetki. Jaa. Että on ollut paljon vaihtoehtoja. Yes. Sklöpöm. Uskenee poikineen taas. Nyt vielä vähemmän mulle tulee semmoinen olo, että ainakaan noille aikaisemmille alueille, niin tuskin me ollaan palaamassa enää. Kun noita kortteja ei enää oo mulle. Toisaalta, onko siellä semmosia paikkoja, missä mun tarvitsis käydä noiden korttien kannalle, niitä justiinsa, mistä vaan sammuteltiin noita virtoja. Et periaatteessa kai se olisi vielä mahdollista, että pääsisikin etenee. This way, hurry! Underground train interior. It looks like most of the Holy Ring people have already gone to the Great Hall. I wouldn't go wandering around this train though. There are some of them riding up in the first car. Do you not think that it is strange that there is a train like this down here, eh? On kovalla kyllä nää äänet, ettei sen puolella, mutta huudetaan nyt tästä. According to the people living in the mash and the Holy Ring believers, this train was put there by the Japanese army when they built the mash. It's an amazing, it still works. Still, since this is the only way to get to the Great Hall, then we have no choice but to ride it, no? Just think, if there's an accident or if the train derails, there would be no way to fix it or get back out. Miks sä menit sen sanomaan? Nyt perus. Kohta me törmättää. Ah. Well, looks like we have a ride, aye? Oui. Se on olevina ranskalainen, no toista René kyllä kuulostaa siltä, mutta hyvä kun mä puhun täällä accentilla ihan vaan sen takia, kun sillä on noita noit sanoja tuolla. In the end though, we must just add to trust it, koska se ei kuulosta kauhean ranskalaiselta tyyltä puhua tolle, että jätetään kirjaimia enkkusanoista pois. Voitte näkeen, eihän muutenkaan puhu mitään englantia, niin ihan vitusma. We just add to trust in God, because all of our worry and thinking won't change anything, no? Au revoir, mon ami. René jumps off the train. Tästä ruutu kauppasi ihan vaan tästä tekstistä. Tai kuulostaa jotenkin vähän semmoista kysymeeniä.
Do you want to save? No itse asiassa nyt kun miettii, niin voisi taas sinne kolmas slottiin ja enkä sitä tallennuksen tänne. Meillä tuskin on hirveästi tarvetta tonne palailla, mutta tähän alkaa käydä ns. Mielenkiintoiseksi tää peli tässä. Save completed. Ehtii varmaan moneen naista vielä tapahtuu, etenkin kun Great All is olla. Ja kato saatana, siinä on animoitu joku tämmönen tekstyyrikin jopa. Great... Siinä luki... Tos lukee niinku ihan oikein Great Hall, mutta siinä äsken luki tää Grate Hall. Grate. Jansa... Jansa on Vulpysfoksille ilta. Heitä Rene junasta. Heittäkää tämä Rene ikkunasta pihalle. Joo, Ingrisiä taas. Harmikseni niin nopeasti vauhitti. Itu Great Hall. Joku ei selkeästikään kuulu siellä Japanin maalla kuule siitä Great Great läppää, mitä on jossain Nightshadeissäkin. Ja Nessi-pelissä. No hei, nyt sanoisinko. Nyt on ekaa kertaa jopa oikeasti vähän tämmönen ahistava musiikki tässä semmonen niinku hyvällä tavalla. Ei semmonen niinku, on taikin itseään toistava, mutta tossa on vähän tunnelmaa. Oh, mä juoksin liikaa täällä kähti tässä. Sydän. Ja mä tiedän, siinä oli kyllä ovi, mutta... Haluan käydä tsekkaa, mitä tää on. Okei, täällä on joku reitti kans, mutta ei mä nyt vielä sinne haluta. Vaan halutaanko? Toisaalta toi varmaan... Todennäköisemmin vie meidät kohti kuolemaa, että me vaan avataan tää ovi tästä tollasen. Terve! Siellä sisällä todennäköisesti on vähän sitä sakkia sitten. Mä käänkin eka täälle. Kato, tää oli ihan umpikuja vaan. On täälläkin joku ovi. Ovi. Kyllä päällä. There's a crack in the wall. With a little work, it could be used to enter the temple. Do you want to enter the temple? Just me tallennetten ihan sama. Vittu, en minä tiedä. Great Hall lukee kerrankin taas oikein. Mitä vittu mä katon tällä hetkellä? I don't know. Vähän jännä taas. Holy Ring Priest. Strange Stone. Elevator Shaft. Tuo on nyt niinku mihin me haluttais mennä. There's some kind of black ball there. It looks like it's moving. Pulsating. Must be a trick of the light. Look at all those people. What's supposed to happen in this ceremony of awakening anyway? On kyllä hienon näköinen tyyppi tämäkin tämän. Yes. Haistan pillun ilmassa. Tässä shaftista sanot. There's the elevator. If we can just get to it, we can get back to the surface. We can get back home. No, sehän tänne mulle paljon vaihtoehtoja perääntyä nyt. Voi mistä katsotaan tää kuskinen tässä. Kiinnosti varppaako teksturit nyt, että en tiedä, pitäisikö se ihan tolta näyttää tossa. Relen, hear my words. The time we have been waiting for, the time of the Great Union is at hand at last. Tää et oo kyllä oikein ihminen. Those we have brought from the surface have joined with our prince. Saatana, se haistaa meidät. They have offered unto the Dark Messiah their essence so that he might awaken. Miltään tän ehtii lukee ihan tälle ihan iisisti, ei mitään paniikkia. And now the last sacrifice has come to us that the Dark Prince may finally awaken. Welcome the lost one. Welcome the one who will awaken and bring to us our Dark Savior. Demons, Elspawns. Aasemi Rene, joka sinne riehu. Eikö se onkin tuolla ylhäällä, okei. Tähän vaan lahtaa tää sakki etelä. They have been possessed by something. They're not human anymore. Wow. Talk to my hand. No sieltä tuli saatana se. Tää nyt se... Mitä se sanoo tästä? Onks tää nyt Messiah? Hän on täällä tänään.
Splurts. Ei sitä verta lentänyt, mutta... Niin, ja kun mä sanoin, toi ei oo kyllä ihminen, no ei varmaan, kun tostakin katso tota. Devils! Rene, ei! Zut, is there no end to them? Our god has appeared. No niin, mä arvelinkin. He has descended so that we might gaze upon. This glorious form and other ourselves offer to ourselves to him. Mitä täällä tapahtuu? We must go, I cannot hold them off. No se kippu tos vaan kiviton päälle. The floor, it is collapsing, oh no! Eek. Hieman hämmentävää, mutta kun me vaan kuikittiin vaan sieltä raosta, niin sitten yhtäkkiä tuleekin tämmöstä hirveätä actionia. Do you want to save? Hive, outskirts. Nyt päästään asiaan ytimeen, Hivein astioiden, että huhhuh, kun kuumottaa. Jos mä pistän tähän kakkoslottiin, joo. Voi ihastella tuota kutskene joskus myöhemminkin, oli niin hieno. En mä tiedä, se oli vaan helvetin hämmentävä, niin kuin tämä peli muutenkin kyllä. Ei sinänsä kyllä poikinut teemasta yhtä. Katsotaas miltä miltä vielä. You've come a long way. Sleep now. We have to cross the barrier. You must find the altar. Razo, that is your only hope of leaving here alive. Selvä. Razo. Pizzle the sizzle. Ha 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 ha. Those fools in the Holy Ring. It looks they met their end at the same time as their great hall. Well, I'm glad that's over. Nyt voidaan palata kotiin ihan oikeesti. They thought to become one with the Dark Messiah and so offered themselves to the Hive. The pathetic fools. Still, a part of me feels sorry for them. After all, they were simply manipulated by that witch... they were simply manipulated by that witch whisperer. And once they were no longer needed, were simply cast aside. Still, what's done is done. No use wasting time over it, eh? You are on the outskirts of the Hive. This is a world totally different from your own. A world beyond your limited reasoning of imaginations. A world where your physics do not rule. Oh no. What are we supposed to do? Sanoin tän oh no sen takia, vaan nyt alkaa kuulee varmaan kohta tulee jo pikkuhiljaa se alue vastaan, mistä mä oon puhunut se, että siellä saa se paskin biisi ikinä, mutta... Ei vielä. Right. Ei tää ainakaan näytä ihan siltä sen muistikuvan mukaan, mikä mulla on. Koska kun mä aloin miettiä, niin... Eiks Razo ollut tosiaan siinä ihan ekoilla alueella joku, jonka kanssa me ollaan juteltu, että... Hän on nyt kuollut. No, olemmeko tyytyväisiä tähän, en tiedä. Survive, just as you have until now. You must run through the dark. You must hide. You must flee, if you do. If we do, you will see. You will see the beginning of the world and the end of the world. You will see just how precarious the existence of this world of yours is. For now, you must seek the altar. That is the only way. The only way you can survive. For now. Hive. Outskirts. Mä taaksepäin. Enpä kyllä kaasti. Ärsytti vaan, kun tossa kartalla ei näkynyt sitä, että se on seinä tossa. Niin haluaisin vähän edetä. Ja... Ei oo tää nyt edelleenkään vielä se biisi, mistä mä nyt oon jauhannut, mutta että... Tääkin näyttää jotain kalalta. Ja se on mielenkiintoinen alue näin niinku ulkoluukilta ja näin, mutta... Ulkoluukiltaan se siihen sisäluukiltaan tarkoitin. Joo, sit lähtee heti liikkeelle taas tällä, että lähdetään vähän maalailemaan karttaa. Hetki, jos toinen tähän varmaan vierähtää. En tykkää tosta äänestä.
Ei se nyt kyllä ketään tullut sitten, okei. Vaan muuhen vaan vähän riehut. Juokse. Sieltä hän nyt tulee. Oletko valmis? En taida kyllä olla. En mä oo valmis. Saanko valmistautua? Juokse. Ryör. Kukas tää nyt riehutella? Wait, what? Joo, okei. Okay. Ymmärrän täysin lähes melkein. Täällä on niinku useampi näitä möllejä. Kai. Minä olen voimakkaampi kuin sinä. Puhunks mä sulle? So you are the one in which flows the blood of our dark prince. I had heard of your existence from that which leads. Niin on niinku that which leads, that what one, that which wanders. Näillä on niinku tämmöset nimet vaan vähän. Where the wild things go? Mitä helvetti sun kanssa yhä jutun nimi? I see now that you are indeed indifferent from ordinary prey. And the other prey. And that another prey. I see. This too was foreordained. Joo, foreordained from the time we arrived on this world. You seek the altar, the seat of the prince's power, do you not? Then I will tell you this. The hive is divided into several areas by function. Travel to the reactor room or the data storage. Oh, se on toi data storage roomin lähellä sitten se biisi alkaa soimaan. Fuck me. From the outskirts will require you to use warp points. Use the warp points, you will need the nexus stones. Unfortunately, I do not know where the stones may be found. They are not necessary for us worker units. However, it is said that that which whispers has placed one of the nexus stones within your world. You would do well to look for it. Niin on. Onko se musta pallura, mikä siinä nyt oli sitten aikaisemmassa huoneessa? Se siinä välivideolla ihmettelivät sitä. Tai dialogissa. I look forward to the time when you shall bury the dark prince in an even greater darkness. Tää menee alas, okei. Okay. Niin ja sekaisin tässä, mitä tää tapahtuu. Oikein näköistä actioni. Mut joo. Datasta Rich Room on sit se, missä alkaa se paskabiisi soimaan. Fuck my life. Alkoi jo niinku valmiiksi ärsyttä. Ihan vaikka se on jo nimeltä nyt mainittu tässä. Niin tietää jo, että se on varmaan aika lähellä. Tää alue ei nyt ton pidemmälle tosta edennyt, että sit meillä ei oikein muuta vaihtoehtoa olekaan kuin tänne mennä. Tää on ovi. Onneksi kartta näytti ton, en ois nimittäin itse peikannut kyllä. Partition. Giant stone pillar. Ebony stone. It's the stone that was on the Holy Ring's altar. It's covered in some kind of black lacquered design. Lakertsia siinä vaan on. Ebony stone, it is ours. Ja nopeasti se löytyikin. Hyvä, kun mä puhuin just äsken siitä, että varmaan siihen kiveen viittaan. Kappas vaan samantien tulee vastaan. This was a part of the altar in the Great Hall. It fell all this way. Eikä muuta. Tämä on jotenkin ärsyttävä tämä biisi täällä poikki. Kun tässä on tommonen kauhean tommonen kaikuva toi ambiensi tossa taustalla. Niin se katkee tosi omituisesti silleen hirveän nopeasti feidaa pois tästä. Niin tulee aina semmonen vähän olo, että kun toi biisi lopettaa soimasta tossa itsensä hetkeksi, niin sieltä kuulosti tulla niinku jotain uutta audiota tilalle tai vastaava. Partition. Ootanko mä otan vettä taas tässä välissä. Tällä biisi. That which writes.
What is this? Why is there prey here? Or has the reactor created a new worker unit in the shape of prey? But why would this be? The hive has no need for of a unit with this physical configuration. What is this prey doing here? Aha. Saanko mä jotain slowasta? Why is there prey here? Vittu, että oli tähän sitä dialogia taas. Mä menen pois, että tää on vähän rasistinen tyyppi tämä täällä. Mm. Justis. Se tulee heti sieltä vastaan, niin sitä on vähän varmaan pakkokin lähteä juokseen pakoon. Ei! Perse. Mä vahingossa painan väärän nappia. Mä ajattelin, että mä katson läpi alla taaksepäin. Enpäs katokkaan. No, se tulee sieltä vielä. Koska mä aika varmaan pitää johdatella se nyt vaan tänne toiseen päähän koko vitu aluetta. Ryär! Siellä. Siellä. Sieltä se tulee, sieltä se tulee. Ootko sä valmiina? Ryär! Otun tähän hengaan. Vittu, se on nopea. Ei sitä kauaa tarvitse odotella. Sitten kun mä vähän niinku haluaisin jää tähän. Toisaalta pitäisikö tekin niin, että mä menen tänne. Kuulen sun töminät, mutta aasat siellä. Okei, okay, hyvä. Röär. Jos vaikka tähän. Kato vittu mitä vauhtia se tulee oikeesti. Sit vaan juostaan. Röär. Miks tos kuuluu kun tosta kävelee ohi, niin tullu menee pieni tommonen tök. Niinku se näin kavio kävis jossakin hevonen. Höpöttelis. Kulukis. Mä kokeilen sitä, että jos mä rämpyttelen tätä juoksunappia, niin lähteekö se stamina ikinä tälleen, niin kuin, että alkaa tykyttää. Koska so far so good action. Ah, nyt mä oon täällä taas. Mitäpä meillä täällä? Nothing. Et alko tykyttää. Jos sinäkin limitti tulee vastaan, mutta niin äkkiä kuin voisi kuvitella. Oi vittu, tämähän olikin ihan kunnon sokkelo vielä täälläkin. Missä se saatanan terminal pointti on? Täällä ei varmaan hirveästi tee kuule semmosia olla kuule. Okei, okay, sinne. Ovi löytyi kerta. That which consumes. Tää ei kuulosta hyvältä. Prey. Sweet, delicious fear. Field prey. You which have come to the outskirts. Listen to us. This is not your place. You are not meant to be here. We know not how you came to this place, but you must go to the conversion room. After their long journey from the surface, during which their fear grows and ripens, all prey arrive in the conversion room, where that fear is harvested. Harvested. Järkevämpi sana, joo. That means you two must go to the conversion room. Do you understand? We await your coming with great anticipation. We look forward to the time when your essence ripened and matured through your travels in the hive. Ripened kuulostaa kans nyt vähän sen, mutta mä lausun sen varmaan päin vittua, mutta musta vähän tuntuu, että se on myös kirjoitettu päin vittua. En mä tiedä. Travels in the hive courses through us. Rippins. Mä tiedä se jotenkin vähän ihmisenä. Jäätävät sen kuin jatkuu. Mitäs tää tykkää sitten ajatella? Partition. What is this?
Could this be that which we are told of but have never seen? Could this be prey? It is said that the unit designated as that which wanders has perverted its function and thinks like prey, feels like prey, even moves like prey. To think like prey, one must truly be perverted, for never before have we seen such a perverse form. Mitä helvettiä sä höpöttelit? Thinking perversi. Ei se mua varmaan suoranaisesti haukkunut semmoseks vastaa kuka Vandera. No no, täälläkin joku ihan ihmealue. Onks tää joku ovi? Ei ole. Vähän olit sen näköinen. Jaa, tää tulee sitten lisää käytävää. Pienempä teillä sitten mötki. Tälläkin, what the fuck. Tämmönen maailman pienin kolonen. Ei täällä oo mitään. Ah, on täällä joku conveyor belt näköjään tuolta tulee. No, hyvä tietää. Oh, what the fuck? Voi vittu. Guess what? Mun kontrollit on ihan päin vittua nyt. Mä lupa pois täältä. Kauankohan tämä lysti mahtaa jatkua? Okei, nyt sen on nollantu. Semmosiakin obstakkeleita iskevät. Onko täällä sama homma? Mä ruutan ja pakitan. Ei kyllä sinänsä auta varmaan hirveitä. Jaa, no, mutta sä et jatku siis sen kummemmin tässä mihinkään. Alright. Mä sitten voidaan vaan välttää. Jos mä jätän ton ihan tarkoituksella ton pikkupätkän tonne, niin mä tiedän olla menemättä sinne. Tää on kyllä alueena muutenkin vähän nyt tämmönen, että miksi mä tänne asti haluaisin tulla. Sitten, oh no. No. Niin okei, ei mun edelleenkään tonne pakko mennä. Mä tsekkaan tän tästä nopeasti täällä. Wii! Hetkinen, siinä oli jotain. Alright. On täällä sit jotain. On tutkittavaakin. Kiva, että jos se vihollinen tulisi jossain täällä seuvulla vastaan, niin mulla ei oikein mitään semmoista muuta lenksua, missä pyörättää itseä ympäri, mutta kun sitä hihnan tälle kautta. Näin. Täällä oli jotain. Okei, se oli. Taas mä säpsähin, mutta lähinnä vaan, kun mä ajattelin, että pitää avata itse erikseen tuo ovi, mutta eipäs pitänytkään. Joo, okei. Tässä sitten pääsee vielä takaisin. Mihin ikinä tää nyt mua vie. Aivan myös sen tosta tonne takaisin kyllä. No, tää on varmaan tärkeä paikka ihan vaan kun se oli täällä vähän piilossa, mutta preparation partition. That which feeds. Ah, prey, excellent. Come, help us alleviate the hunger that gnaws at us. We desire only a small amount. Will you not share with us your revulsion? Do you want to give it your revulsion? I have no idea what it is. But I'll do it. You will? Excellent. Very well then. We shall take from you your revulsion. Stand still. Something like a feeler comes out of that which feeds its mouth and screams into your ear. Ah! Something like an anteater's tongue, soft, wet, and warm, tickles at your eardrum. You can feel your skin tingling, the hair of your body standing. What's this? Bugs? Little white bugs with thin, transparent wings. You feel the bugs crawling all over your body, countless small insects. Digging into your pores with their tiny, pointed mouths. Mitä vittua tää teksti on?
Then they insert the thing long string like ovipositors into the open wounds of your on your flesh. Millions and millions of eggs connected together by a sticky yellowish white film. Connected together by a sticky yellowish white film are embedded into your body. After the bugs move off you, the eggs hatch, maggots bursting out of them. They burrow deeper into your body, seeking the warm blood and nourishing meat within. They dig and dig, burrowing even deeper and deeper into your body. A slight pain, a burning itching, an awful itching that continues no matter how much you scratch, your entire body itching, tickling, you feel as though you must go mad. Stop it, please stop! Ark! You hear a popping sound and the feeler leaves your ear. Ha ha ha. Ah, that was an exquisite meal, a succulent delight. The, we felt your sweet taste trickling throughout your our entire being. Hämmentävää. That's it. What the fuck was the point of all that? Oliko tässä nyt mitään järkeä oikeesti? Kadunkohan mä, että mä tein, tai en minä tiedä, että oli jotenkin niinku... Ai... Devaajalla on ollut hauskaa tuota tekstiä miettiessä oikeassa. Mä en tiedä, että kääntyisiköhän tuo samalla lailla japaninkielisessä versiossa, että onko siellä joku ihan identtinen tommonen kunnon vitu kielifetissiteksti vai... Onks tota noi... Länsimaalaisella käänteellä oli jotkut vähän omat vapaudet siinä. No, käväs kolkuttelen tännekin. Onko sielläkin joku, joka haluaa vähän nuolla? Ai. Oh, okei. Okay. Mä ajattelin, että kun se lataisi noin pitkä, että tässä on joku tallennus on, mutta eipä se ollutkaan. It appears to be a machine of some sort, but it's impossible to determine how it will work, how it might work. Pedestal. There's a stand with an opening of some sort. Perhaps it's used to hold something. Haltaa multa crowbarin. Käydään nyt kaikki läpi kaiken parilta, vaan tässä ei kyllä hirveästi tule vielä mitään, mistä mä olisin esineet saanut uusia. Mä tykkään, että vaikka me puottiin siellä kirkon lattiankin läpi ties kuinka pitkään, missä ikinä helvetissä me ollaankaan nyt tällä hetkellä, kun tää ei tunnu oikeastaan olevan enää mitään todellista elämääkään, niin esineet meillä on edelleen tolleen täällä. I should have guessed, unohi, että meillä oli tää Stonia. Ja mennäkö tätä yksi kivi riitti tähän vaan? Hämmentävää. Sitten. Would you like to save? Reactor roomin päästä, mutta hyvä, että mulla jää aika paljon tutkimatta kyllä aluetta taas tossa, että nyt tietää, eteenikö tää vähän minne sattuu. Plus mä tykkään tästäkin, kun puhetta taas näistä inconsistencyistä näissä hemmetin teksteissä, mutta niin kun tää muu tallennusfilut niin kun koko ajan ollut tällä, että lukee toi Hell Knight, toi pelin nimikin. Sitten täällä haivissa se vaan droppaantuu pois yhtäkkiä. Niinku... En tiedä. Taas on vähän tälleen laiska fiilis tällä, että ne ei kyllä kai loppuun asti kyllä testannut näitä, että onko tää teksti kaikin muotoa niin järkevästi muotoiltu ja vastaavaa ja whatever. Mut jos totta puhutaan, niin mä kyllä ottaisin ton Hell Knight-tekstin helvettiin näistä muista tallennuksista kyllä, että menisi itse ehkä enemmän sillä linjalla. Mut joo. Tallennetaan ja katsotaan, mitä se sitten sanoo pitäisi seuraavaksi. Tämä pelimeina. Save completed. Mä vähän harmittaa, että etenin näinkin nopeasti tänne, kun se olisi ehkä ollut ihan kiva tsekata se loppukin alue. Oikein pahan varalta. Hive, reactor area. Ootahan. Oliko tää nyt tää, mistä mä tulin? Appears to be a machine of some sort, but it's impossible to determine how it will work. Mulla on vielä se... Olis nyt kuulla, ois kyllä tossa mulla. Et mä varmaan periaatteessa... No, can't be used here. Ah, okei. Okay. No ei sitten, se haluu jonkun toisen kiven nyt tällä kertaa. Täällä on näitä varppeja, mistä oli puhetta. Et
Tää jos joku navigointi, niin tulee varmaan olemaan lievästi vähän helvetin sekaavaa, missä mä oon nyt tuolla. Okei. Okay. Onks tässä joku... Ei oo. Okei. Okay. Teleportista kun menee, niin se on sitten kuule yhdensuuntainen kulku. Okei, okay, mä oletan, että sä oot nyt siellä toisella puolella tätä paskapaikkaa. Sitä ei taas... Okei, no sieltä se on tulossa. Mikä ovi? No vittu, kun ei mennyt avata tätä. Helvetti säikä. Vau, wow, tää nyki ihan yhtä paljon mulla on muuten tossa TV:ssä toi kuva, mitä se tossa teidän striimissä. Se ei ollut frame droppi. Hatcheri. Se oli vaan paskasti rendattu ihan tähän peliin. Jos joku nyt mietti ton puolesta, että kuuluiko sen näyttää noin ankelta? Kyllä. Ja nyt kun katson striimitietoja, niin 44 freemiä mulla on puhunut tässä vaan, että ei sen puolesta. Se ei oo edes yhtä sekuntia. Hatchery. What's that? There's something pushing into my mind. It's saying, merge as silimate. Rages against having to be separated from a unified existence. It's angry. It's like a primal instinct. It wants to merge, to become one again. It's cutting like a laser into my brain. Can't shut it out. Assimilate, join with us. It's pounding like a hammer inside my mind. I feel like I'm going to go crazy if it doesn't stop. I have to get out of here. Ja sit se vihulainen, vai se ei oo enää tässä vai? Alright. No, siinä on teleportti taas. Ja nyt mä oon täällä. Missä ikinä vittu onko? Ei taas. Okei, nyt sä oot siellä päin, niin uskaltaa vähän niinku juosta. Ottaisi, että täältä pääsee johonkin. No pääseehän täältä. Aha. Tuo mut takas tänne. Koska nyt mä en ihmettelis, jos se jossain kohtaa tekee semmosen tempo, että tänne eteenpäin spawnaa se vihollinen niinku tälle käytävänä. Ja kun mä oon nyt täällä taas. Okei, sinne me ei ilmeisesti voi edetä ikinä. Vähän semmonen tunne. Vittu, se muuten pömistelee kyllä aika vauhdilla. Onko se pysähteleekin aika huolella sillä kanssa? Pääseekö tänne? Kyllä. Hatcheria lisää. We are weak, dying. The hive determined our existence to be superfluous soon after we were created. Therefore we have been sealed with this place, within this place, that we might wait for our end. Our body shall return to the hive. Before this happens, we have request of you, Prey. Would you share with us your joy? Joo. Many thanks. Taas tulee jotain ihan ihme dialogi. You feel a wind on your face. The smell of dry sand. No ei sentään pirpahas. Sand enters your nostrils. Miltä no joo, en tiedä. Miltä kuiva hiekka haisee, mutta kaipa sillä jonkun semmonen pölyinen haju kans vähän on. No ei pölyinen, mutta semmonen, you know. You will warm sunlight on your body, warming it gradually. Everyone is smiling. What is this? What have you done to us? Our mind, we no longer desire reunion with the hive. Even were we to be completed separately, separated from the hive, our desire to merge with the hive does not. We are, I am afraid. What is this feeling? What is this sensation? What have you done to me? Kepponen. Aina mä olin tuolla, okei. Okay. Nyt paljon vaihtoehtoja mihin edetä, mutta nyt olisi kyllä paskaa, jos se tulisi se saatana. No tulihan se. Taakse, okei. Okay. No mennäänpä tänne. Näköjään tykkää tehdä nyt tämmösiä temppuja, että se spawnaa aina tuonne vähän niinku mun taakse johonkin. Ei. Onneksi ainakaan ikinä täysin eteen tulee. Nyt mä oon tuolla. Kuuluu kyllä niinku jos jostain teleportista kulkenut äsken. Jaha, sulla on tissit tällä kertaa.
Yeah, that which hatches, no kyllä. We must go, our body lighting the dark. We must go to the prince, go to the altar, where our prince awaits. Ai, se oli näin dialogi. Vasta. Pitäisikö mun kokeilla mennä tänne päin mieluummin, koska tämähän spawnattaa mut taas sit tonne käytävälle. Ja toi ääni. Ja, kyllä se sieltä jostain tulee vissi. No nyt se näkyy tuolla kartallakin. Onko se nyt siellä vai ei? Tässä on niinku... Se niinku menee vittu ees taas vissiin tuolla jostain portista nyt. Mä en pääse kulkee. Katsotaan vaikka nyt kuuluu taas. Hear me? Ai. Oh! Mä kuulen tömistely askelia kyllä jossain nyt. Rare. No kai se uskottava, että kyllä se jossain tuolla nyt on, mutta ei mä oon varmaan sit sinne menossa. Mennään tänne. Mä oon nyt tässä. Tänne. Jep, jep, jep. Mä tiedän kyllä, että sä oot sieltä tulossa. Venaa hetkeä katessa ihan lepää. Mä en näe tän pidempään kehtaa kyllä. Jos mä menen tänne. On täällä jotain. Hatchery. That which speaks. The vermilion stone that rests within the heart of the reactor is the source of our very existence. As long as the vermilion stone burns within the reactor, we shall continue parturate with giving new life to the hive. Nyt ainakin tiedät, mitä mä olettiin mä täältä, mutta että... Kyllä vähän persepaikka kyllä navigoida silleen. Ei toi teleporttailu nyt haittaa, mutta kun tää nyt möllinen tykkää täällä nyt tulla kyllä milloin mistäkin. Saatanan kolosesta vastaanko nyt tossa vasemmalla periaatteessa on se sen spawn spotti, eiks vaan? No, mennään tänne. Tuolla ollaan. No, tänne. Mut mä oon taas täällä. Vittu. Tänne se tykkää kyllä näkyä heitellä mua. Ja voihan se olla, että mun pitäisi kyllä tääkin käytävä tutkia tänne toiseen päätä, mutta se saatanan mölli tulee koko ajan tuolla sit vastaan. Eli jos mä nyt tässä pyörähän tälleen. Mä menen taas tänne kyllä uudestaan. Siinä kuitenkin oli se käytävä sen mallin, että siinä kyllä pääsee toiseenkin suuntaan. Niin jos mä käyn tsekkaan sinne kuitenkin, että mitä täällä on. Jos pitää veikata, niin kohta kuuluu. No ei onneksi. Hatchery, once again. That which speaks. Our function is to tell that which is born of the reactor its function. All that is needed by the hive is given birth to by the reactor. So it has been and so it shall be until assimilation is complete. We stay here, overseeing the reproduction of the hive. Minä opin paljon uutta. No ei. No sanotaan näin, että ainakin muuttui huomattavasti mielenkiintoisemmaksi tää peli yhtäkkiä kyllä. Jostain sattuneesta syystä. Mitä vittu tää nyt klitsailee tää grafiikka tässä? En tiedä. Näytti vähän pelottavalta. And now I am here, okei. Okay. Taas on teleportti, mihin sä heität mut. Okei. Okay. Yllättävän lähelle viskasit. Periaatteessa voisin... Joo, mennä tänne samaa vielä. Ja se olisi tänne päin tällä kertaa.
Okei, nyt mä tiedän. Kato, nythän mä katson tässä. Katsokko nyt, kun mä taas kävelen tänne? Näin. Nyt se spawnaa taas sinne mun selän taan, kyllä. Niin, äkkiä tänne helvetin kaupassa. En mä tiedä, onko se nyt niin kiirettä, mutta... Tässä vois vähän hidastella. Joo, kun sä oot vielä siellä, niin sä mua nyt hengiltä tässä. Mä taas stamina koittaa palautella tässä. Sitten taas tässä, niin... Ympäri ihan hienoa tätä Pleikka 1 varppailugrafiikkaa, kun tässä verrattain vähän sitä on vielä tullut vastaan, mutta nyt pistää vähän ehkä nämä tekstuurit sille itsellä silmä, että on vähän jännän näköistä. Mut siis, ootas, mä tuun vielä taas tänne, mä käyn tsekkaan ton yhden käytävän tossa, mutta oliks tässä nyt mitään sellaista? Ei mun mielestä, että mun tarttis mennä noihin teleportteihin tuolla, kun nyt mä hei jo vähän niinku unohtaa, että mihinkäs... Eikö joo, joo, ei tarvitse. Mä käyn... Fuck me, no, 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 ei sinne, tänne. Käyn tsekkaa vielä tämän päädyn täältä kuitenkin. Mä oon tästä eteenpäin tänne. Tämä. Okei, mulla on paljon vaihtoehtoa tänne vaan. And now we are... Fuck me, mä oon tässä. Miten mä en muista yhtä, että mitä täällä edes oli. Onks mä... kokeilu mennä. Ei kun niitä oli tää, missä mä ihmettelin, kun se kuuluu se ääni tässä. Just tää. Mutta mä tuntuu, että mä en voi kyllä tännekään tulla siis. En usko, että se on kahden fiksua tonne edetä. Katsotaas, tää vei meidät mihin tästä. Mä olen taas tässä aivan, joo. Tässä. No, tänne mä varmaan menen. Nyt mä yritän vaan vähän miettiä nyt, että mikäs, kumpis näistä nyt olisi fiksumpi. Jos mä menen tonne oikealle, katon taas, että mikäs se veikää. Nyt mä oon tossa. Ja ovi on edespäin. Me ollaan käyty siellä sisällä varmaankin. Saat heti sinne takana, entäs jos mä menkin tää okei, tää... No okei, tuolla on teleportti kans. No nyt näyttää lupaavalta, I guess. Tää ovi on. Näyttäis vähän reaktorilta, jos multa kysyt. Do you want to save? Kysyppä semmonen kiva kysymys. No ei ole. Reactor Heart. Vermilion Stone on siinä. Okei, no toi on se, mitä me tultiin hakemaan. Gross. It's pulsing. Like it's a heart of something. Could it be alive? You see a bright red stone. Do you want to take the stone? Joo. Yeah. Koko maailma nyt kollapsaa, eiks mä? En tiedä. Pimeä tänne tuli ainakin. Nyt sinä jumalauta viimeisen temppusteit. What's that? No vittu, mikäköhän? Vielä ainakaan mitään. Onks sulla lisättävä? It keeps chasing us! No. Kumpaa sieltä? Tänne. No sehän oli helppo. Koska eikö tää nyt oo about se, mistä me aloiteltiin? Jep. No, se ei ainakaan pistänyt kauheasti backtrackkäämään. Tää oli maailman nopein tämmönen evasion. Ajattelin tehdä silleen, mä veikkaan, että mitä tulee nyt tässä tapahtumaan. Se, että kun mä käytän tähän tän vermilionin, niin tää etenee seuraavalle alueelle taas. Ja se kysyy, että haluatko tallentaa, niin jos mä otan ja tallennan. Pistän tän session purkkiin tässä kohtaa.
Mulla olisi aika, no en tiedä lähellä loppua, mutta että sen verta, että voi olla, että jos mä huomenna striimaan, ja voisi ottaa kyllä, että striimaankin, niin ehkä tän saisi siinä sitten huomisen aikana purkkiin tämän peli. Siihen voisi ainakin pyrkiä. Katsotaan vaan, että tekeekö nyt sen, mitä mä toivon. Kyllä, do you want to save? Joo, tallennetaan ja jatketaan tästä huomenna. Huomenna mulla on iltavuoro toki silleen samoihin aikoihin suunnilleen, niin se loppuu, mitä nyt niin toi työvuoro, mitä mä nyt tässä tänään aloittelen, siinä 6:30 maissa, niin jos mä vähän laiskasti ottaisin, tai en tiedä, onko se laiskaa, mutta että jos ottais vaan silleen, että tota... Tuohon voisi tallentaa. Jos ottais se niin kuin... Kun mä nyt koko ajan sekaisin tässä. Valmistelin sen vähän niin kuin valmiiksi sit siinä työpäivän loppupuolella vaan silleen, että se tuppi, että työpäivän kun lopettelee tässä, laittaa konetta kiinni ja sitten sulkee laitteet ja näin, niin pistää sitten vaan striimit tulille siitä about samaan tien. Yö siinä samalla vähän työajan puitteissa sitten, niin voi olla, että jaksaakin sitten pelailla kyllä. Mutta että nyt ainakin semmoisessa hyvässä pisteessä tämä peli tässä mulla sillä, että ei ole kaasti enää matkaa tästä eteenpäin. Ja ihan vaan, jotta tietää mitä meillä on vastassa seuraavaksi, kun nyt me ollaan katon menossa sinne data storage roomiin. Se voi olla, että se paskabiisi ei ala soimaan välittömästi nyt tässä, mutta mä kuuntelen, että onko se se. Niin tietääpä vähän, että minkä kanssa me diilataan siinä sitten seuraavaksi. En mä tiedä, että täällä se kyllä soi, mutta se ei tai olla se, mikä soi ekana tässä. Tässä taisi olla vähän jotain muuta ensiksi. Joo, kuten tää kuulostaa vähän tämmöiseltä. Tää ollaan kuunneltu kyllä aikaisemminkin. Onko sulla lisättävää? I don't know why, but I have a bad feeling about this. Mistä? Tästä koko seikkailusta. Nytkö se vasta herää sulla se bad feelingi tässä? Vähän epäilen. Mä nyt en sano mitään muuta. Vai meinaatko sä, että tää on huono idea, että mä lopetan tän pelin pelaamisen nyt? Että onko sä sitä mieltä, että tässä on niin vähän pelattavaa jäljellä, ettei kannattais? On kyllä aika varma... No nyt se muutti. I'm sorry, I was thinking about something. Mutta on mä aika varma, että tästä saa vielä semmoisen ainakin pari tuntia väkisinkin pelattua. Kun mä muistelin, että se ongelma sen, missä se paskabiisi soi, niin on se, että kun siinä pitää tehdä joku puzzlen kaltainen, painella kytkimiä. Ja aika semivittomainen tehdä. Se on iso alue, missä siinä pyöritään. Se kestää jonkun 10-20 minuuttia yleensä, että sen puzzlen saa tehtyä. Jonka jälkeen sitten tulee taas tämmöinen tilanne, että tämä monsua pitää alkaa väistellä. Että siinä voi kuolla aika herkästi. Ja siinä soi koko ajan taustalla se yksi vitun persebiisi, niin se on vaan vähän niin kuin se ongelma siinä. Joo, se ei ole vielä ihan tässä, mutta että kyllä me ensi kerralla, eli huomenna, niin päästään kyllä siihen sitten, niin sitä kuule hypeissään voitte odotella nyt tässä ensi yö ja huomisen työpäivä ja näin. Mutta joo, mä pistän tässä settejä purkkiin. Mä kiittelen paikalla kävässeet, eli Vulpisfoksi, Pixi 12, Baasero, Kosanderi ja Kaporia. Joo, siinä tuli kaikki. Palataan asiaan huomenna, kun sähkö on halpaa ja niin poispäin. Jes, moi. Ja Arttolle kiitokset kanssa, moi.